Lainat ole samanlaisia. Katso osoitteesta op.fi, kuinka osuuspankin laina eroaa ihan tavallisista asuntolainoista. Onko sinulla unelma? Onko sinulla tavoite? Etsimme sponsorointikohteita. Voit olla yksilö, pariskunta, joukkue, mikä tahansa, ikään katsomatta. Tee hakemus osoitteessa life.fi ja voit saada rahaa tai muuta tukea. Tehokkaampien treenien puolesta. Life. Kuvittele, että saisit metallin taipumaan tahtoosi. Voisit käyttää sitä tavalla, jota kukaan ei pitänyt mahdollisena. Me Audilla teemme juuri niin. Uusi Audi A6 teräsalumiinirakenteisella korilla. Vähemmän painoa, enemmän etumatkaa. Me Specsaversillä ihmettelemme, miksi lasit ovat muualla usein niin kalliita. Me panostamme siihen, että toimitamme hyvää laatua hyvään hintaan. Nyt monitehosilmälasit alkaen 79 €, koska Specsaversilla laatu ei maksa omaisuuksia. Omasta maasta. Pellolta pussiin. Ja pussista pöytään. Lähiruokaa Pakkasesta. Apetit. Ei Uudellamaalla ruuhkamaksuja tarvita, vaan työpaikkoja, sujuvaa liikennettä ja asumisen vapautta. Olen Petri Kalmi, 203, muista äänestää. Helsinkiläinen. Äänestä. Sanna Perkiö. Audit myy ja huoltaa Autotalo Laakkonen, Hyvinkää. Reilussa Suomessa ketään ei jätetä. Hyvinvointi kuuluu kaikille. Minä tiedän sen. Pidetään Suomi Suomena. Hei, se on siinä. Tasan 100. Äänestä Uudellamaalla Anitta Orpan. Eikä muuten unohdeta lapsia ja vanhuksia. S-Marketin viikon vinkit. Jääsalaatti, kirsikkatomaatit tai herkkusienet 89 senttiä. Pakattu norjalainen lohifilee 7,95 kilo. Sekä Real täysjyväruisleivät 1,29 pussi. S-Market-ketju uudistuu. Tervetuloa tutustumaan täysin uusittuun S-Market Tuusulaan. Tuoreutta ja laatua oikeaan hintaan. Hok Elannon S-Marketeista. Kyllä, työllisyys on parasta sosiaaliturvaa ja hyvinvointia. Työn teettämisen ja tekemisen pitää olla aina kannattavaa. Silloin menestymme kaikki, niin tekijät, yrittäjät kuin eläkeläisetkin. On muuten erittäin hieno juttu, että Suomen merikotkakanta on onnistuttu pelastamaan. Haluan jatkaa työtäni Suomen ja sen luonnon hyväksi. Huomisessa tilassa tutustutaan kotimaisiin puulajeihin sisustusarkkitehti Simo-Petteri Muurosen johdolla. Puolestaan ihanassa pihassa opetellaan nurmikonhoidon saloja ja laitetaan muutostyöt käyntiin lapsiperheen omakotitalon pihalla. Mutta nyt kanavalla siirrytään keskelle kiihkeää vaalikeskustelua. Kuka on vaalikeskusteluissa mielestäsi pärjännyt parhaiten? Jyrki Katainen ehkä. Mari Kiviniemi. Kyllä minusta Jyrki Katainen on esiintynyt hyvin vakuuttavasti. Jutta Urpilainen on kaunein. Se riittää sulle? Se riittää mulle. Perussuomalaisia me kyllä itse ajattelin ruveta äänestämään. Mä en tiedä kyllä ehdokasta, en ole yhtä vielä valinnut, mutta ehkä siinä keskusta on ollut aika kärkkänä päälle menossa. Kuka sun mielestä näistä poliitikoista on semmoinen näkyvin johtaja? Näkyvin johtaja? Kyllä se varmaan Stubb on. Näkyvin poliitikko? Mulla tulee meille vaan Matti Vanhanen. Sanotaan nyt, mitä minäkin äänestän, niin Arhinmäki. No kaikki on hyviä. No totta kai. Jokainen lupaa hyvää. Se on vaan kuka täyttää ne. Se on taas eri asia.
Hyvät katsojat, tervetuloa MTV3 suureen vaalikeskusteluun. Asetelmat ovat huippujännittävät ja ennakkoäänestyshän alkoi tänään. Niin, tervetuloa tänne MTVn kolmostudiolle. Täällä paikalla on myös puolueiden itsensä kokoon kutsuma vierasjoukko. Tervetuloa. Paikalla on luonnollisesti myös 8 eduskuntapuolueen puheenjohtajat. Tervetuloa teille kaikille. Kiitoksia. Kansalainen Itä-Suomesta tuossa alussa hyvin kiteytti, että jokainen luppaa hyvää, mutta voisivatko puheenjohtajat tänään luvata edes yhden sellaisen asian, joka myös pitää vielä vaalien jälkeenkin? Tehdään sillä tavalla, että käydään nopea kierros ja kuka kiteyttää sen viestinsä kaikkein lyhimpään ja selkeimpään lupauksen, niin saa palkinnoksi tällaisen veettolapun. Okay. Se tarkoittaa sitä, että tällä lapulla voi keskeyttää keskustelun missä tahansa vaiheessa tänä iltana ja saada itselleen puheenvuoron, mutta muistakaa, että tätä voi sitten käyttää vain yhden kerran. Kuten sanottu, voitte käyttää sitä milloin tahansa ja nyt sitten on vuoro Pontevan vaalimainoksen, Pontevan ja lyhyehkön, ja siitä on tuo huikaiseva palkinto tiedossa. Aloitetaan Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäestä. Nopeasti, pontevasti ja lappu on teidän. Vasemmisto lupaa tehdä kaikkensa sen puolesta, että ihmiset vois hyvin. Siihen tarvitaan oikeudenmukaisempi verotus, parempi perusturva, laadukkaammat palvelut. Vihreiden Anni Sinnemäki, mikä on teidän lupaus kansalle? Vihreät rakentaa uutta Suomea, uudistaa maan taloutta ja julkisia palveluja, tasaa tuloeroja ja suojelee ympäristöä. Timo Soini, perussuomalaiset, mitä tulee teiltä? Nyt murretaan vanhojen puolueiden ylivalta, palautetaan demokratia Suomeen. Ja Mari Kiviniemi, keskustan lupaus tässä. Keskusta haluaa lisää kasvua, työllisyyttä, investointeja, jotta me pystymme rahoittamaan hyvinvointiyhteiskunnan palveluineen. Keskusta tekee töitä koko Suomen puolesta. Jyrki Katainen ja kokoomuksen lupaus. No, kokoomus lähtee siitä, että Suomeen pitää saada lisää työpaikkoja, koska se on hyvinvointivaltion, paremminvointivaltion edellytys. Me olemme moderni, uudistava ja kansainvälinen muutosvoima. Ja Jutta Urpilainen. SDP haluaa Suomeen parempaa työelämää, emmekä me nosta eläkeikää. Stefan Wallin, RKP. RKP antaa 4 vuoden takuun kovasta työstä paremman Suomen puolesta. Ja Päivi Räsänen, kristillinen puolue, kristillisdemokraatit. Valtion talous tulee laittaa kuntoon sosiaalisesti oikeudenmukaisella tavalla ja kestäviä kodin, uskonnon ja isänmaan arvoja kunnioittaen. Tiukkaa oli. Mites, olisiko Jutta Urpilainen ollut kiteytetyin? Kyllä, mutta hänen vieressään esimerkki tarttui, niin mä antaisin toisen lapun. Nimittäin ihan, tämä ei ole mikään säälilappu, mutta pontevasta esityksestä kaksikieliselle puolelle Stefan Wallin saa toisen lapun. Se on ekstra ylläri. Annetaan siis 2 lappua. Kyllä. Ja me olemme aktiivisesti mukana tässä illan aikana myös tuolla modernilla nettipuolella, eli katsomme illan aikana, mitä siellä tapahtuu, ja siellä on myös tätä sosiaalista mediaa keinossa, mutta Mari Haavisto, kerrotko, mitä netti tarjoaa meille tämän illan aikana netissä ja täällä television puolella myös? Netissä MTV3 vaalisivuilla voi tosiaan katsoa tätä lähetystä suorana, ja vaalisivuhan löytyy osoitteesta mtv3.fi/vaalit. Ja jos oma ehdokas on vielä hakusessa, niin siellä on myös vaalikone, mistä voi käydä etsimässä omaa ehdokastaan. Ja sinne on kaikki eduskuntavaaliehdokkaat lähestulkoon. Suurin osa on käynyt sinne kertomassa omat mielipiteensä, ja niihin palataan vielä tässä lähetyksessä. Ja syy oikeastaan, minkä takia teidän kaikkien kannattaa, myös television katsojien kannattaa käydä meidän nettisivuilla, on äänestys. Eli siellä voi äänestää, kuka pärjää parhaiten tässä MTV3 suuressa vaalikeskustelussa. Äänestys on ollut siellä itse asiassa jo aamupäivästä lähtien, ja jos nyt oikein tarkkaan katsotaan, niin yleisö tietää, siellähän se Soini on saanut jo palkit pitkäksi, vaikka tämä ei ole vielä edes alkanut tämä lähetys eikä keskustelu. Ja muistakaa myös vielä, että siellä meidän nettisivuilla voi käydä kommentoimassa ja keskustelemassa. Mutta nyt mennään sitten itse tenttiin. No niin, kiitoksia. Siinä on tosiaan jokaisella mahdollisuus vaikuttaa omaan äänestystulokseensa esiintymällä mahdollisimman hyvin tänään. Kuten tuosta äskeisestä alkuista huomattiin. Aivan. Aloitetaan ajankohtaisesta asiasta eli Libyasta ja kokeillaan samalla, miten nuo teidän edessänne olevat äänestyskoneet toimivat. Eli teillä on tällaiset äänestyskappulat jaettu. Siinä on 2 vaihtoehtoa vastaukselle, eli kyllä tai ei. Ja painamalla 1 oli kyllä ja 2 ei, niin annatte äänelle ja mennään suoraan kysymykseen.
Libyasta. Pitääkö Suomen osallistua kriisinhallintaoperaatioon Libyassa, jos EU päättää käynnistää sen? Eli kyllä tai ei, pitääkö osallistua kriisinhallintaoperaatioon Libyassa, jos EU päättää käynnistää sen? Ja kaikille selvyyden vuoksi tarkoitettakoon, että tämä ei tarkoita nyt mitään Hornettien lähettämistä, vaan asiaa, joka oli eilen UTVassa esillä, eli mennäänkö näissä kriisijoukoissa, jotka ovat EUn. Katainen, Räsänen, Soini puuttuu. Kaikki on. Okei, otamme tuloksen taululle. Timo Soini, Paavo Arhinmäki ei yllätä, mutta vasemmistoliiton kanta, että miksi ei? No ensinnäkin YK-mandaattihan tämmöiseen operaatiolle ei ole, se on ensimmäinen kysymys. Toinen on niin, se, mutta että... tämä oli sillä tavalla, että jos sellainen tulee, Suomea pyydetään ja kysymys on, että Suomi on näissä... EU lähtee mukaan sellaiseen operaatioon, vaan jos sillä on YK-mandaatti. Okay. Jos ensinnäkin ei ole YK-mandaatti, se on ensimmäinen asia. Toinen on se, että se on suistumassa sisällissotaan, jonka osapuolia ei tarkkaan tiedetä. Meillä ei ole mahdollisuutta siirtyä siihen operaation sisältöön erityisen paljon vaikuttaa, niin on parempi, että tässä vaiheessa ei sotajoukkoja lähetetä. Länget kaulaan. Tämä on siis eri keskustelu kuin Hornet, kun Ruotsi lähetti JAS-hävittäjiä. Suomi on mukana pohjoismaisessa joukossa. Siellä on 2000 sotilasta. Suomi on valmistautunut allekirjoittanut tämän. Suomesta on mukana 200 miestä. Lisäksi siinä joukossa on Irlanti, Viro ja Norja. Sillä on 10 päivän lähtövalmius. Tästä on sovittu ja Vasemmistoliitto sanoo, että ei pidetä tästä sopimuksesta. Se joukko on valmiudessa lähteä 4000 kilometrin päähän operaatioihin. Vasemmisto ja Timo Soini oli toinen. Jos saa sanoa sen, että eduskunnassa, kun tästä asiasta päätettiin, niin silloin jo Vasemmistoliitto suhtautui kriittisesti, että on ihan Timo Soini, lyhyt kommentti. Joo, tässä kysytään mielipidettä ja demokraattisessa maassa semmoisen saa esittää ja vastaukseni on ei, että Suomea ei pidä viedä sotiin. Ja Kiviniemi ja Katainen edustavat hallitusta. Tämä oli UTVassa esillä eilen. Miksi kyllä? No sen vuoksi, että tämä on todennäköisesti, kun ja jos se kriisinhallintaoperaatio perustetaan, niin se on hyvin sellaista perinteistäkin Suomen toimintaa. Me ollaan monesti oltu mukana ja meillä valmius on nimenomaan näiden valmiusjoukkojen myötä, mutta toisaalta nyt ei pidä myöskään mennä asioiden edelle. Ei ole vielä ollenkaan selvää, että minkälaisia joukkoja sillä tarvitaan. Tarvitaanko valmiusjoukkoja ja sitten kun tiedetään, mitä sillä tarvitaan, ja kun pyyntö on tullut, niin sitten Suomi on valmis tekemään ratkaisun. Mutta kyllä meillä sopii hyvin se, että olemme mukana tällaisessa YK-valtuuttamassa operaatiossa. Katainen, Ruotsissa porvarihallitus lähti ensimmäisten joukossa. Miksi emme me? Jokainen osallistuu itselleen parhaiten soveltuvalla tavalla, mutta Suomi on aina ollut rauhanturvan suurvalta ja mä haluan, että Suomi on rauhan rakentamisen suurvalta myös jatkossa. Ei siksi, että se olisi muodikasta, vaan siksi, että se on suomalaisten etu. Mitä vakaampaa Euroopan ympärillä on, sitä vakaampaa on Suomessa. Nyt me näemme jo, että epävakaus johtaa siihen, että Eurooppaan tulvii pakolaisia. Tänään pakolaisia hukkui tuossa Italian edustalla sen takia, että he lähtevät pahoja olosuhteita karkuun. Ja meidän intressi, eurooppalaisten suomalaisten intressi on se, että vakaus saadaan Pohjois-Afrikkaan. Ei tänne Libyaan olla menossa rauhanturvajoukkoja lähetetään, vaan nimenomaan taistelujoukkoja. Tästä on kysymys. Kysymys on siitä, voimmeko Jutta Urpilainen perustelee kantaa. Tasavallan presidentti Halosen ulkopoliittinen linja on tässäkin asiassa hyvä. Sitä on helppo tukea. Mä olen samaa mieltä kollegojen kanssa, että minusta Suomella pitää olla valmius osallistua näihin EU-valmiusjoukkoihin, jos pyyntö niihin tulee. Mutta mä pidän tärkeänä sitä, että päätös tehtäisiin 3 lukon periaatteella. Eli tästä joukkojen lähettämisestä, koska kyse on kuitenkin niin tärkeästä asiasta, tehtäisiin päätös yhdessä tasavallan presidentin, valtioneuvoston ja koko eduskunnan kanssa. Eli toivon, että jos ja kun tämä tulee ajankohtaiseksi, niin koko eduskunta pääsee osallistumaan tähän päätökseen. Tämä onkin hyvä kysymys, Mari Kivinen, jatkokysymys, että lähdetäänkö joukot soitelleen sotaan ilman eduskunnan lupaa? No olen kyllä samaa mieltä Jutta Urpilaisen kanssa, että jos kyseeseen tulee nimenomaan tämän koko valmiusjoukon lähettäminen, niin silloin on kyllä hyvä käyttää se kokonaan eduskunnassa. Ja tietenkin eduskunnalla on siinä sanassa sanottavana, millä tavalla se haluaa tämän käsitellä. Mutta jos kyse on pienemmästä operaatiosta, että sinne ei varsinainen valmiusjoukko lähde, niin silloin voi tietenkin käyttää myös tätä ulkoasiavaliokunnan kuulemista. Mutta tämä on vähän kiirehtimistä asioiden edelle, koska me emme todellakaan vielä tiedä, minkälaisia joukkoja siellä tarvitaan. Ja se pitää nyt tässä muistaa, että siellä tehdään nimenomaan sitä humanitaarista työtä, eli humanitaarisen avun perille menoa, samoin kuin evakuointeja. Eli tämän tyyppistä kiitos Mari Kiviniemi. toiminnasta. Mä otan Timo Soinin tuohon väliin ja kysyn myös jatkotoimenpiteenä kysymyksenä, että Suomi on sitoutunut näihin EUn rauhanturvajoukkoihin. Ne luotiin juuri tällaisia tilanteita vasten, niin
miksi huudella nyt, kun se tilanne on edessä? Ei tässä mitään huudella, tässä kerrotaan mielipide, kun se kysytään. Ja Suomi on Afganistanissa, Suomi on jo Somalian merirosvojahdissa ja kohta on Libyassa, että kyllä täytyy niin kuin pienen maan ymmärtää rajansa ja kustannuksensa. Eikö se ole selvää, että Soini on sitä mieltä, että meillä ylipäätänsä ei ole tämän tapaista kansainvälistä roolia? Meillähän on kansainvälistä roolia ja nyt kun on 2/3, mikä seuraava? Katainen. Täytyy muistaa se, että kun meillä on... Räsänen puheenvuoro. Tämä on erikoista, että täällä kun kysytään sitten vastaa, niin sanotaan, että ei ole oikeus mielipiteeseen. Sen takia sen takia mä juuri perustelin, että mulla on oma mielipide, joka eroaa teistä, että teillähän on kypärän remmi yhtä tiukalla kuin kokoomuksella. Katainen. Annetaan nyt kaikilla olla omat mielipiteet. Timolla on oikeus omaan mielipiteeseen. Timo otti ihan tärkeä asia esiin. Suomi on hyvin aktiivisesti mukana tällä hetkellä sekä Somalian rannikolla että Afganistanissa. Ja meidän pitää katsoa myös talouden kannalta, mihin kaikkea meillä on resursseja. Mutta Euroopan lähialue on meidän omassa hyvin läheisessä intressissä. Tuleeko pakolaisvirrat Suomeen vai ei? Saadaanko demokratiaa vahvistettua Euroopan lähialueella? Ja tämmöisessä lähialueoperaatiossa on kaikki syyt myös Suomella olla mukana, jotta saamme sitä rauhaa ja vakautta aikaiseksi. Meillä on hieno suomalainen perinne, mitä Juttakin sanoi siitä, että me lähetämme UTVAn ja eduskunnan, eli tasavallan presidentin, hallituksen ja eduskunnan yhteisellä päätöksellä joukkoja, mikäli lähetämme, koska ne ihmiset, miehet ja naiset tarvitsevat koko Suomen tuen. Päivi Räsänen on pyytänyt puheenvuoroa niin kovasti, että kynäkin on putosi kädestä. Kiitos, toinen kynä. Eli Päivi Räsänen. Siis nyt täytyy muistaa se, että tässähän ei olla lähtemässä mihinkään hyökkäyssotaan. Mun mielestäni oli viisas päätös se, että Suomi ei tässä ensimmäisessä vaiheessa lähtenyt tähän niin kuin varsin niin kuin sotilaalliseen toimintaan. Mutta jos on kysymyksessä niin kuin siitä inhimillisestä hädästä, että tarvitaan apua, kriisinhallinta-apua siihen, että saadaan humanitaarinen apu menemään perille, niin miksi ihmeessä me ei käytetä niitä valmiusjoukkoja, jotka jatkuvasti ovat valmiudessa? Että kyllähän se on aivan turhaa niiden ylläpitämistä, jos niitä ei tässä tilanteessa käytetä. Anne Sinnemäki, onko tämä niin kuin Räsänenkin sanoi, että miksi ne joukot alun perin perustettiin, jos ei niitä käytetä, kun juuri se tilanne, mitä varten ne on perustettu, on syntynyt? Pohjois-Afrikan tilanne kokonaisuudessaanhan on itse asiassa Euroopalle ja sitä kautta myös Suomelle valtava mahdollisuus, että useassa Pohjois-Afrikan maassa ihmiset on lähteneet liikkeelle ja haluavat demokratiaa, vakaata ja vapaata kehitystä. Ja siitä näkökulmasta mun mielestä meidän kannattaa katsoa tätä, että jos syntyy EU:n operaatio, sillä on YK-mandaatti, ja jos suomalaisista voi olla hyötyä siinä operaatiossa, ja jos me voidaan omalta osaltamme olla varmistamassa sitä, että meillä olisi kumppanina demokraattinen Pohjois-Afrikka Välimeren eteläpuolella, niin totta kai meidän silloin kannattaa olla mukana. Näin, Markus. Otetaan Stefan Wallin vielä. Stefan Wallin viimeinen puheenvuoro tässä. Suomessa on kuitenkin myöskin poliittisella kentällä valinnut aikamoinen yksimielisyys siitä, että tähän tällä hetkellä käynnissä olevaan vaiheeseen ei mennä mukaan. Mutta toisaalta niin kaikki ovat olleet sitä mieltä, että Suomi on taas kriisinhallinnan suurvallaksi, meitä on kutsuttu. Rauhan turvaamisen, kyllä se on sama juttu tässä tapauksessa. Nyt on tilanne se, että siellä on voi syntyä myöskin eurooppalaisesta näkökulmasta erittäin paha tilanne. Voi tulla pakolaisia, voi syntyä pysyvää epävakautta. On Suomen intressissä, että Euroopassa ja eurooppalaisella aksilla pystymme myöskin osana sitä huolehtimaan siitä, että tämä vakaus palautetaan. Ja Suomella on nimenomaan joukkoja olemassa tätä varten. Joo, kiitos Wallin. Tämä kerrankin saatiin selkeä keskustelu. 6 oli puolesta ja Timo Soini ja Paavo Arhinmäki vastaan. Eli tiedetäänpä ainakin, mitä mieltä tästä ollaan. Tämä Hornet-keskusteluhan levisi vähän niin kuin taivaan tuuliin, mutta tämä valmiusjoukkokeskustelu meni vähän paremmin. Siinä Horneteissa jo vähän impivaaralaisuudestakin puhuttiin ja menemme nyt katkolle ja sen jälkeen sitten keskustellaan, että miten impivaaralaisia suomalaiset ovat EU:ssa. Meillä pitää olla varaa tehdä kodista meille sopiva. Me tarvitaan tilaa meidän lapsille, mieheni ja minun. Koti, josta meillä on varaa olla poiskin. Koti, jossa on tilaa elää niin kuin me itse halutaan. Tärkeintä on löytää oikea tasapaino. Käy osoitteessa nordea.fi/asuminen.
talouskriisillä Euroopassa on 2 perussyytä. Ensinnäkin huono talouspolitiikka ja se, että sijoittajilla ei ole ollut riskiä hävitä rahojaan valtion velkapapereissa. Nyt me tuodaan säännöt molempiin. Sijoittajille vastuu ja tiukka talouskuri niin, että tämä pellossa eläminen kerta kaikkiaan loppuu. Boom. Olen keskipiste. Kohtaamispaikka. Siellä, missä olen, tapahtuu asioita, jota parhaatkaan elokuvat eivät pysty jäljittelemään. Ilman minua ei herää eloon mikään teos. Niille tärkeimmillekin merkityksen annan minä. Olen nähnyt menneen ja tulevan. Missä tahansa olen, minulle puhuu viisaus ja kaikki maailmat. Minä luen. Valio plus maito. Mitä toi on? Se on uutta, parempaa maitoa. Meillä juodaan tästä lähtien vaan sitä. Miksi? Mä arvasin, että sä kysyisit tota. Tää uusi Valio Plus maito on ihan huippuhyvä rasvaton maito. Se sisältää runsaasti niitä ravintoaineita, joita luut ja lihakset tarvitsee kasvaakseen ja pysyäkseen vahvoina. Siksi mäkin juon tätä joka päivä. Hyvä. Valio Plus maito sisältää runsaasti enemmän proteiinia, kalsiumia ja D-vitamiinia. Entistä parempi maito luustolle ja lihaksille. Vaihda säkin parempaan maitoon. Järjen ja tunteen ääni oikealle. Kisu Järnström, yrittäjä suurella sydämellä. Toisen onnellisuus on tärkeä. 80. Kauppaviikon päätä huimaavat tarjoukset nyt meiltä. Volkswagen Center Airport, Espoo ja Helsinki. Tervetuloa. Terve. Hyvin käy, kun äänestät oikein. Kannelmäkeen on nyt valmistunut Suomen suurin Prisma. Kaikki kerralla kotiin ja vapaa-aikaan. Laajasta valikoimasta sekä pysyvästi edullisin hinnoin. Uusia tuotteita on tarjolla koko perheelle enemmän kuin koskaan. Prisma Kannelmäen suuri avaus on torstaina 7.4. kello 8. Tervetuloa! Me tarvitaan uudenlaista yhteistyön henkeä, uusia työpaikkoja ja turvallisempaa työelämää. Bauhausista sensaatiomaiseen hintaan. Laadukas 8 millin tammilaminaatti 699 ja tehokas painepesuri terassipesurilla vain 89. Bauhaus. Ja tentti jatkuu. Jatkamme tätä tenttiä nyt keskustelulla näistä EUn vakausrahastoista ja EU-tason solidaarisuudesta. Myönnettäköön, että varmaan monella katsojalla ja varmaan monella poliitikollakin tämä aihe tulee jo kurkusta ulos, mutta seuraava vaalikauden kannalta aihe on niin tärkeä, että se on vielä kerran käytävä läpi. Sitä paitsi vastauksia ei kaikilta ole selkeästi saatu. Nyt yritämme saada. Mennään näiden termien yli tässä keskustelussa. Mutta kuten sanottu, tämä on avainkysymys, tämä EU-solidaarisuus. Jakaako Suomi rahojaan turhanpäiten? Mitä sitä käytetään? Pelastetaanko Eurooppaa vai ei? Mutta Mari, kertoisitko meille alkuun, että mikä on näiden puheenjohtajien käsitykset tästä EU-solidaarisuudesta MTV:n vaalikoneessa? Katsotaan, Timo. MTV3 nettisivuilla on siis vaalikone, joka on ollut avoinna jo helmikuusta alkaen. Ja lähes kaikki eduskuntavaaliehdokkaat ovat kertoneet siellä kantojaan, kuten myös nämä puheenjohtajat täällä. Katsotaan seuraavaksi, mitä puheenjohtajat täällä ovat olleet mieltä solidaarisuudesta. Väite vaalikoneessa kuului: EU-maiden tulee auttaa taloudelliseen ahdinkoon joutunutta jäsenvaltiota. Ja kuten kuvasta näkyy, niin samaa mieltä siellä on Katainen ja Wallin.
Eri mieltä on sitten Kiviniemi, Soini, Räsänen, Arhinmäki ja aika keskitietä menee sitten Urpilainen ja Sinnemäki. Aloitetaan Paavo Arhinmäestä. Olette aika reunassa tuolla vastustamassa jyrkästi EU-maiden auttamista. Jos ajatellaan esimerkiksi Kreikkaa, siellä on sosialistihallitus. Te ette halua sosialistihallitusta auttaa. Tämäkö se on sitä nykyvasemmiston solidaarisuutta, että ei Kreikan köyhistä niin väliä? Niin, meillä itse asiassa viime viikonloppuna oli Kreikasta vasemmistopuolueen edustajien vieraana ja siellä nimenomaan viesti oli, että eihän tässä ole autettu kreikkalaisia. Siellä on leikattu Kreikassa kaikkein pienituloisimmilta, sama kuin Irlannissa, sama tapahtumassa Portugalissa. Tässä on autettu ranskalaisia, saksalaisia, brittiläisiä pankkeja. Ja me ei haluta olla solidaarisia pankeille, me halutaan olla tavallisille Mitä ihmisille. siellä Kreikassa olisi tapahtunut, jos hätälainaa ei olisi annettu? Siellä olisi kouluja, sairaaloita pistetty kiinni, massatyöttömyyttä. Massatyöttömyys nimenomaan syntyy siitä, että ihmisillä ei ole ostovoimaa, työttömyys on siellä kasvanut. Nämä maat ei pysty nousemaan tästä ongelmista näillä leikkauslistoilla, joita ajetaan. Paljon parempi olisi ollut velkasaneeraus, jossa nimenomaan pankit, jotka ovat ottaneet suuria lainoja, antanut Kreikalle suurella riskillä, suurilla korkoja ottanut, niin ne olisi kärsinyt myös tappio. Nythän se tehdään niin, että pankit päästetään kuin koiran veräjästä ja eurooppalaiset veronmaksajat tulee takaamaan nämä pankkien ottamat riskit. Tavallisille kreikkalaisille ei olisi käynyt mitenkään tässä. Tavallisille kreikkalaisille on käynyt tässä erittäin huonosti. Päivi Räsänen oli tällä meidän taululla niin äärimmäisenä vasemmalla tässä, mitä tulee tähän solidaarisuuteen. Pidätte esillä aika usein näitä kristillisiä arvoja ja Raamatussa on tietenkin vuorisaarna, jossa todetaan, että anna sinulle, joka sinulta pyytää, äläkä käännä selkääsi sille, joka haluaa lainata sinulta. Raamattu kelpaa joskus, mutta ei aina, ei ainakaan EU-tasolla. No siis kristillisdemokraatit kannattavat lämpimästi kehitysyhteistyötä ja siinä mielessä vähäosaisten ihmisten auttamista, mutta tässähän on todellakin kysymys siitä, että tässä pidetään pystyssä keski-eurooppalaisia pankkeja, Saksan, Ranskan, Iso-Britannian pankkeja, mikä sekin tietysti on tärkeää, mutta meidän linjamme ihan sieltä Kreikan lainapäätöksestä lähtien oli se, että kyllä tässä olisi pitänyt edetä terveen talouden periaatteella niin, että nämä luottolaitokset yhdessä niiden maiden kanssa, jotka ovat ylivelkaantuneita, niin sopivat velkajärjestelyistä ja totta kai sitten jokainen maa niitä omia pankkejaan tukee ja olisi tullut tukea niin, että ne pysyy pystyssä, eikä synny sitä dominoefektiä. Minun mielestäni tässä on aivan turhaa peloteltu sillä, että tästä olisi joku massatyöttömyys lähtenyt, jos olisi hoidettu asia niin kuin näiden velkasaneerausten kautta. Itse asiassa jo melkein vuoden ja sitten mä vielä sen verran haluan lisätä tähän, että se Suomen osuus on ylimitoitettu. Niin. Eli se on niin kuin suurin ongelma tässä sopimuksessa, niin tämän väliaikaisen kuin sitten tämän pysyvän. Niin. Kaikkihan varmaan toivoisivat, että ei penniäkään tarvitse tai 7 euroakaan tarvitse antaa, mutta siis anteeksi vielä sen tänne hallituksen suuntaan. Tästä pitää olla yksimielisyys, että nyt me puhutaan siis tässä tentissä, puhutaan vain tästä väliaikaisesta vakausrahastosta, ei siitä pysyvästä, joka tulee 12-13 voimaan, vaan tästä väliaikaista. Sen päätös kaiketi on edessä juhannukseen mennessä, jollei se kosketa nykyhallitusta, se koskettaa tulevaisuutta ja käsittääkseni sen sisältö on sovittu, pankkien vastuuta ei tule. Mari Kiviniemenkin kanta on joskus ollut vähän epäselvä, mutta totesitte Ylen tentissä, että keskusta on valmis nostamaan näitä takauksia Suomen osalta. Me halutaan semmoinen hyvä kokonaisratkaisu, mutta jos se muilta osin tämä ratkaisu on hyvä tämän sekä pysyvän että väliaikaisen mekanismin osalta, niin, ja jos ei mitään muuta keinoa ole, niin me ei sanota ei tälle takauksien kasvattamiselle. Mutta tässä on pakko muutama niin kuin virhe tässä nyt korjata näiden pankkien vastuusta. Me ollaan sovittu EU-tasolla myös siitä, että jokainen EU-maa hoitaa omat pankkinsa kuntoon. Nyt tehdään ne stressitestit, katsotaan löytyykö sieltä niitä roskapankkeja. Jos löytyy, niin Saksa ja Ranska on molemmat sitoutuneet laittamaan omat pankkinsa. No, nyt me ollaan jo koettu näitä pankkeja. Yhden stressitestit tehtiin. Stefan Wallin ei pitänyt epäillä. Ja kysyt pankista, mitä ääripäät on mieltä, niin ehkä mä toteaisin vaan, että muisti on välillä aika lyhyt. 20 vuotta sitten Suomi oli aikamoisessa lamassa ja oltiin aika iloisia siitä ja onnellisia siitä, että meitä luotettiin siinä määrin, että Suomelle lainattiin rahaa. Nyt olemme tilanteessa, jossa Suomella on ja kaikilla euroalueen valtioilla on mahdollisuus ikään kuin hankkia itselleen tämmöisen palovakuutuksen niitä pahoja päiviä varten, jotka ehkä saattaa olla tulossakin, jos eurooppalainen talouden epävakaus lisääntyy. On hyvä, että meillä on näitä puskureita, niitä mekanismeja, joista hyötyvät ehkä eniten ne pienet eurooppalaiset maat. Suomalaiset yritykset, työpaikat hyötyvät siitä, että meillä on mahdollisimman vakaat oltavat Euroopassa.
siihen tarvitaan näitä välineitä, sekä tätä väliaikaista että pysyvää. Se on paluuvakuutus Suomelle. Paluuvakuutuksesta on välillä aika paljon hyötyä. Stefan, Suomi tunnetaan maana, joka maksaa velkansa, mutta pitääkö meidän maksaa myöskin muiden velat? Eihän me olla EU-hun liittyessä sitouduttu siihen. Jutta Urpilainen, teidän osuutenne jatkuu tässä vielä toisen kerran, mutta Timo Soini, te olette ilmoittaneet jo 1000 kertaan, että ette hyväksy vakausjärjestelyä. Pikkusen meni niin kuin hulapalon puolelle, mutta onko tällään sama kanta kuin viime viikolla? Ei mene hulapalon. Pitääkö saada hallitukseen eri oikeuksia? Jos minä saan puhua, niin vastaan heti. Eli ei mammuttimekanismeille, ne eivät toimi. Tämä väliaikainen mekanismi, se on EUn perussopimusten vastainen, artiklat 122, 125, se kieltää kategorisesti, EU rikkoo omia lakejaan tällä, nämä on kiellettyjä, kyllä. Ne eivät, saanko mä nyt vastata, kun tuli Kun puheenvuoro? me on kuultu tää niin monta kertaa. Ei, kun nyt kun kysyttiin, niin täytyy saada vastata. Me kysyttiin vain, että oletteko... Ja sitten Timo Soini kaikilla kunnioituksella. Antakaa minun nyt puhua, kun mulla on puheenvuoro. Koska tässä on myöskin, että ei ole sijoittajavastuuta. Tässä ei ole sijoittajavastuuta. Ja tässä on uusin Economist, they are bust, admit it. Olette liemessä, myöntäkää, ei toimi. Arvovaltainen lehti, tiedoksi myös Alex Stubbille, joka sanoi, että ei tästä Euroopassa keskustella. No Timo Soini, joka tapauksessa teidän kanta on tullut selväksi, Kyllä. kun se vaan pysyisi viikot samana, ettekä pyydä noita eri vapauksia, että äänestän hallituksesta, tulen hallitukseen, jossa on äänestää vastaan. Ja niin, mä käytin puheenvuoron, kun se minulle annettiin, ja kanta on selvä, ja se on myös Suomessa erittäin suosittu kanta. Tänään viimeksi Lahdessa niin enemmistö oli tätä mieltä. Joo. Kiitos Timo Soini, kuten sanottu, niin kiitos pointti siinä, mutta saanko pyytää Jutta Urpilaista tänne, nimittäin jos joku asia on ollut epäselvä tässä kysymyksessä, niin se on kyllä ollut SDPn kanta, ja saanko keskustan Mari Kiviniemen tänne pöydän taakse kanssa, niin käydään hiukan tarkempi tentti tästä aiheesta. No niin, tervetuloa Jutta Urpilainen tänne vähän tarkempaan analyysiin. Syyniin tässä asiassa. Tässä todellakin rintamalinjat alkavat keskustelun selkeytyä, mutta tästä puhutaan nyt tästä nimenomaan tästä väliaikaista takauskysymyksestä ja rakastusta. Ja on annettu ymmärtää, että se on viimeistään juhannusta ennen päätöksessä. Ja on myös todettu, että se on siinä määrin valmiiksi neuvoteltu, että siihen ei tule sijoittajavastuuta. Mutta te ette vaan saa sanottua, että te vastustatte suoraan. Niin tässä on nyt paikka. Sanokaa nyt, että olette te hallituksessa tai oppositiossa tai ties missä. Niin te sanotte sen ei nyt. Nyt on se paikka sanoa, että te vastustatte. Ilman mitään sivulauseita. Toivottavasti olemme hallituksessa. Linja on sama oppositiossa ja hallituksessa ja linja on sama alkuviikosta ja loppuviikosta ja ollut muuten kaikissa tenteissäkin hyvin samanlainen. Eli SDP ei tule hyväksymään takauksien kasvattamista, jos siinä ei ole mukana pankkien sijoittajien vastuu. Ja tässä väliaikaisessa ei ole mukana, niin silloin se tarkoittaa ei väliaikaiselle. Niin kuin sanoin, niin meidän kantamme on sama säästä riippumatta niin sateella kuin auringonpaisteella. Mutta kun tiedetään että siinä ei ole niitä sijoittajavastuuta mukana, niin sanokaa nyt se ei. Pääministerihän on todennut, että takuuksien kasvattamisesta ei ole vielä tehty päätöksiä. Joo. Tämä oli hänen viestinsä viime viikolla. Jos näin on, niin miksi silloin tähän kokonaisuuteen ei voitaisi neuvotella vielä pankkien sijoittajavastuuta? Arvon puheenjohtajat, tästä keskustelua minulla on Jutalle yksi kysymys. Tästä oli äskettäin Vasemmistoliiton Paavo Arhinmäen joukkojen masinoima välikysymys eduskunnassa. Te hyväksyitte Vasemmistoliiton ponnen siinä välikysymysäänestyksessä, että äänestätte vastaan. Siinä ei puhuttu sijoittajavastuusta yhtään mitään siinä ponnesta. Eli mistä tämä ihmeellinen sijoittajavastuu höpin? Se on ollut meidän linja koko ajan. Se on ollut Kreikan tukipaketin yhteydessä, se on ollut Irlannin tukipaketin yhteydessä. Se oli myös viime kesänä, kun tämä väliaikainen mekanismi eduskunnassa hyväksyttiin. Silloinkin sovittiin, että tätä mekanismia käytetään tapauskohtaisesti aina kun apua pyydetään. Ja siinä yhteydessä myöskin tämä sijoittajavastuu pitää toteutua. Eli voi sanoa, että SDP-linja on ollut hyvin johdonmukainen. Miten hallitus on hoitanut tätä? Ja katsokaa esimerkiksi peliasetelman luomiseksi, katsokaa syvästi silmiin Mari Kiviniemeä ja sanokaa, että SDP-hallituksessa ollessaan olisi toiminut toisin. SDP-hallituksessa ollessaan olisi toiminut toisin. Me olisimme neuvotelleet tähän kokonaisuuteen mukaan pankkien ja sijoittajien vastuun. Se on meille tärkeä tavoite sen takia, että tässä on kysymys viime kädessä ahneuden kriisistä. Ja sen takia olisinkin kysynyt sinulta, Mari, että oletko sinä todella sitä mieltä, että suomalaisten veronmaksajien rahoilla pitää jatkossakin tukea saksalaisia ja ranskalaisia pankkeja? Eli onko tämä se linja, jota aiot jatkaa myöskin mahdollisesti seuraavalla vaalikaudella? Juuri tuossa äsken kerroin siitä, että me
me ollaan EU-tasolla sovittu, että jokainen maa hoitaa itse omat pankkinsa kuntoon. Tämä koskee niin Saksaa kuin Ranskaa. Näiden stressitestien jälkeen katsotaan se, että onko siellä niitä roskapankkeja. Jos on, niin nämä maat hoitavat ne itse sitten kuntoon. Ja mitä tulee sitten tähän väliaikaiseen mekanismiin, niin me ollaan todella tiukasti pidetty suomalaisten veronmaksajien rahoista kiinni. Sen vuoksi me ei olla suostuttu tuosta vaan suin päin tähän takauksien kasvattamiseen tai kaksinkertaistamiseen. Me etsitään muita keinoja, joilla voitaisiin tätä kapasiteettia kasvattaa, jotka olisi Suomen näkökulmasta parempia. Mutta ei ole mahdollista kuitenkaan tuoda sitten näitä varsinaista sijoittajavastuuta itse tähän mekanismiin, mutta totta kai silloin, kun tehdään maan kanssa ratkaisuja, jos joku maa tarvitsee sieltä ottaa velkaa, niin siinä yhteydessä katsotaan sitä kokonaisuutta, mutta tämä teidän toiveenne, se on epärealistinen. Se kannattaa nyt tunnustaa, että onko valmis hyväksymään vai ei, koska se on aika fundamentaalinen kanta, jos sanoo ei, koska silloin on erittäin vaikea olla mukana Euroopassa tekemässä yhdessä päätöksiä. Minusta on hyvä, että sä nyt tänään kerroit Suomen kansalle sen, että aiot jatkossakin antaa suomalaisten veronmaksajien rahoja saksalaisten ja ranskalaisten pankkien tukemiseen, koska siitähän tässä kriisin hoidossa on kysymys. Ja itse asiassa minusta sekin olisi rehellistä todeta, että Kreikasta saattaa tulla suomalaisille veronmaksajille iso lasku, koska nythän Kreikka on jo lähtenyt tälle velkasaneerauksen tielle. Siellä on korkoja laskettu, laina-aikoja on pidennetty ja sitä kautta Kreikan tukipaketin myötä Suomelle on tulossa iso tappio. Ja sekin olisi minusta rehellistä todeta suomalaisten veronmaksajien kohdalla, että tällainen lasku on tulossa. Ja nythän Suomen kansalla on sitten mahdollisuus ottaa myöskin tähän takauksien kasvattamiseen kantaa näissä vaaleissa. Halutaanko jatkaa hallituksen veronmaksajien Suomen pankille, Saksan ja ranskalaisille pankeille annettavaa tukitietä vai halutaanko, että sijoittajat ja pankit saatetaan vastuuseen, säädetään kansainvälinen rahoitusmarkkinavero, lisätään sääntelyä ja valvontaa ja sitä kautta laitetaan nämä markkinat. Välihuomautus tästä vielä tuohon Urpilaisen, kun tässä on monella suulla todettu, että se väliaikaisen vakausrahaston koskeva takuita lukuottamatta sopimus on sinällään valmis ja sinne ei tule tätä. Niin tätä me yritämme kysyä, että kun sinä ei tule tätä, niin te sanotte ei. Välillä puhua minäkin, niin kerroin tuossa useampaan kertaan siitä, että miten näiden pankkien kanssa menetellään, ettei enää kolmatta kertaa sitä toista, mutta perusperiaatehan on se, ja tuo kysymys, mikä tuossa aikaisemmin oli taustalla, niin totta kai lähdetään siitä, että jokaisen maan pitää itse laittaa taloutensa kuntoon. Ja sen vuoksi näitä sääntöjä on kiristetty. Tarvitaan sitä talouskuria, myös parempaa koordinaatioita, on tullut sanktioita. Jos nämä maat eivät itse hoida talouttaan kuntoon, ne joutuvat siitä sitten maksamaan. Ja se on totta, että Kreikan osalta niin voi olla, että sen edessä on velkasaneeraus. Ei tätä keskustelua pidä kiistää. Ja juuri sen vuoksi me ollaan pidetty niin tiukasti veronmaksajien varoista kiinni. Sen vuoksi me ei ole suostuttu ehtoihin mihinkä tahansa tässä väliaikaisessa mekanismissa, koska me halutaan olla varmoja siitä kokonaisuudesta ja katsoa myöskin se, että mitä tapahtuu Kreikassa, mitä tapahtuu Portugalissa ja saadaanko näissä eteläisen Euroopan maissa todellakin se talous itse sellaiselle uralle, että tulee sitä kilpailukykyä, tulee kasvua, työpaikkoja ja ne pääsevät paremmalle uralle. Itse asiassa ja ei tule myöskään sitten seurauksia tähän Euroopan talouskasvu 6% nyt alkuvuodesta. Se on hieno saavutus hallitukselta. Minusta väite siitä, että suomalaisten veronmaksajien etua olisi pidetty hyvin Kreikan tapauksen yhteydessä on kyllä aika ihmeellinen väite, mutta tosin pääministeri Vanhanenhan totesi, että Kreikan tukeminen on Suomelle hyvä bisnes, eli ehkä keskustassa ajatellaan tästä asiasta hieman eri lailla, mutta meille sosiaalidemokraateille tämän kriisin hoitaminen on myöskin moraalinen kysymys. Pankkiirit ja sijoittajat ovat ottaneet suuria vastuuta ja sen takia suuria riskejä ja sen takia heidän pitää myöskin kantaa vastuuta tämän kriisin hoidosta. Ei voi olla oikein, että sijoittajat kyllä käärivät voitot yksityisiin taskuihin, mutta veronmaksajat pannaan maksamaan tappiot ja sen takia me emme ole valmiita hyväksymään takuiden kasvattamista ilman pankkien ja Boing, kaksintaistelu on päättynyt. Tässä vielä Mari Kivinen, voitte poistua, niin voit siinä mennessä melkein pohtia, että onko teitä vaalikamppailun aikana hirvittävästi pelottanut, kun perussuomalaiset lyö kiilaa keskustan kentällä tähän vakauskysymykseen ja EU-rahoitukseen? No ei oikeastaan sen vuoksi, että kun asioita käy läpi ja kun katsoo näitä tuloksia, mitä me ollaan saavutettu, työttömyys laskee, talous kasvaa, me ollaan pystytty estämään sellainen lama, joka syöksyy Suomeen 2009, jonka kustannukset on kymmeniä miljardia euroja, että sinänsä tämä hallituksen toimet ja sekä EU-tasolla että Suomessa tutkimus. Mutta varmaan joskus vähän pelotti, mutta voitte mennä pois.
Jyrki Katainen, ajatellaan, että te lähtisitte tunnustelemaan seuraavaa hallituspohjaa, niin näiden vastausten perusteella kumpi olisi helpompi kumppani? Kyllä vastuunkantajat aina toisensa löytävät. Jos asiat olisi niin yksinkertaisia kuin mitä Jutta haluaa antaa ymmärtää, niin meillähän ei olisi mitään huolta. Ei olisi tarvinnut kantaa vastuuta Euroopan taloudesta. Kaikki olisi mennyt tuosta vaan. Velkasaneeraus olisi laitettu pystyyn ja sijoittajat olisi hävinnyt rahansa ja aurinko paistaisi ja kukat kasvaisi. Valitettavasti nämä asiat on hyvin monimutkaisia. Jutta on oikeassa siinä, että sijoittajat pitää saada vastuuseen. Mutta tämmöisessä maailmanajassa, missä on erittäin suuri riski siitä, että jos yhdelle maalle tehdään velkasaneeraus, mitä Jutta esittää, se tarkoittaa myös, että hyvin monessa muussa eurooppalaisessa maassa tulee velkasaneeraus. Euroopassa on lama, Suomeen iskee työttömyys, koska Suomen taloudesta puolet tulee viennistä ja suurin vientialue on euroalue. Me olemme tehneet vaikeita päätöksiä, olleet tekemässä monimutkaisia ratkaisuja, kantaneet vastuuta. Jos sitä vastuuta ei kykene kantaa, niin ei kannata lähteä näihin hommiin. Te arvostelitte vain toista osapuolta, päätellään siitä jotain, mutta ajatellaan mitä... Ei siitä päätellä mitään, mutta mä vaan kerron sitä, että tämä on vastuullista ihmisten hommaa. Ne ei ole helppoja, ne on vaikeita, mutta täytyy tehdä se, mikä tehtävissä on suojataksemme suomalaisten perheiden työpaikkoja ja alhaista korkotasoa. Jyrki Katainen, teillä kokoomuksen sisällä Sauli Niinistö on toistuvasti varoittanut tästä, että Eurooppaan ei pidä luoda tällaista yhteisvastuujärjestelmää. Kuinka korkealle te arvostatte Sauli Niinistön asiantuntemuksen? Mä arvostan erittäin suuresti. Sauli Niinistöhän on kannattanut sekä Irlannin että Kreikan ratkaisuja. Hän on ollut sitä mieltä, että missään nimessä ei ole kannattanut tehdä velkasaneerautta just nyt. Ja sen takia mä arvostan hänen näkemyksiään. Se, että maailma olisi niin optimi, että tässä maailmanajassa olisi tehty velkasaneeraus ja siitä ei olisi ollut minkäännäköistä haittaa kenellekään, niin valitettavasti me emme elä semmoisessa maailmassa. Ei ole ihme, että Euroopan keskuspankin kaikki ekonomistit, Suomen Pankin kaikki asiantuntijat, ylipäänsä kansainväliset talouden asiantuntijat ovat tukeneet sitä linjaa, mitä Euroopassa nyt on tehty. Ei voi olla niin, että Suomessa pari johtavaa poliitikkoa on yksin oikeassa. Joo, mutta Jyrki Katainen, puheenvuoro Timo Soinille. Kyllä tässä niin kuin sivullinenkin on huomannut, että kyllähän Sauli Niinistö on vähän semmoinen kokoomuksen Timo Soini näissä asioissa, mutta mitä Soini sanoo? Tässä saatiin molemmat oikeutta, sekä Sauli että minä. Mutta kun puhutaan, että ei ole muita, tässä on ekonomista, tämä on erittäin johtava asiantuntijataho ja sanoo, että myöntäkää pois, saneeraus tulee, että kyllä sitä on. Ja sitten kun puhutaan tästä, mä haluan nyt nämä EUn perussopimukset. EU rikkoo omia sopimuksiaan. Onko se teidän mielestä hyväksyttävää? Kun EUssa sanoo kyllä, se on ikuisesti. Kun sanoi ei, Ranska sanoi ei, Hollanti sanoi ei, Irlanti sanoi ei, äänestetään uudestaan. Ei tämä tällä lailla voi toimia. Tähän kummallista demokratiaa on EU-tasolla, jossa ei voi olla eri mieltä. Se, mitä tässä pitää tehdä, on pääomittaa nämä pankit, jotta luotonvälitys turvataan ja sitä kautta sitten pistetään saneeraukseen ja pistetään siellä omaisuutta myyntiin. Nyt me luodaan tämmöisiä mammuttimekanismeja. Saanko mä nyt toisen kerran pikkusen aikaa, kun kerrankin tulee se puheenvuoro. Niin tässä on se, että luodaan mammuttimekanismeja, jotka eivät toimi. Sanottiin, että pensaspalo pysäytetään. Keskustan Laukkanen sanoi eduskunnassa, että nyt me olemme padonneet tämä. Se on aika huono patomies, kun Irlanti on saman padon ääressä, Portugali putoo ja muuta. Eihän tämä ole toiminut. Timo Soini, hiljaa hetkeksi keskeytämme, totean vaan Timo Soinille, että olipa hyvä, ettei annettu sulle sitä vetolappua vielä. Anni Sinnemäki ja selkeä Paavo Arhimäki. Jos mä tulkitsen tätä keskustelua, niin musta vaikuttaa selvältä, että Soini on selkeästi sillä linjalla, että anti-eurooppalainen puolue ei näitä yhteisiä ratkaisuja. Jutta Urpilaisesta mä arvioisin kuitenkin, että hän itse asiassa näillä parametreilla, mitä hän sanoo, olisi voinut olla tekemässä juuri niitä päätöksiä, mitä nykyinen hallitus on tehnyt. Vakauttanut Euroopan taloutta, ajatellut suomalaisten intressiä ja ollut vaatimassa sijoittajien vastuuta. Et mä uskon, että vaikka se on nyt vähän ehkä niin kuin jäänyt syrjälle, niin kyllä SDPkin on eurooppalainen puolue, joka ehkä joissain olosuhteissa uskaltaisi kantaa eurooppalaista vastuuta. Saanko vastata tästä keskustelusta saa sellaisen kuvan, että talouspolitiikassa olisi vain yksi ainoa mahdollisuus, tai europolitiikassa. Näinhän ei tietenkään ole.
Jyrki Katainen, silloin kun Kreikkaa laitettiin, sanottiin, että pensaspalo pysäytetään Kreikkaan. No mitä kävi? Ei saatu niskalenkkiä markkinavoimista, niin kuin sanottiin. Sitten tehtiin stressitestit pankeille, jota nyt Mari Kiviniemi täällä kehuu. Stressitestit läpäisi irlantilaiset pankin, ne kaatu silti. Irlantia piti antaa takauksia, koska sillä pysäytettiin tämä kriisi. No nyt on Portugali kaatuvassa. Eli itse asiassa näillä toimilla, kun on pumpattu rahaa pankkeihin, jotka on tehnyt suuria riskisijoituksia, niin on heitetty bensaa vaan tämän pensaspalon liekkeihin. Nyt olisi tarvittu aivan toisenlainen järjestelmä, transaktiovero, Vallin, ajetaan tätä keskustelua. Siitä, että muutaman vuoden kuluttua tai muutamien vuosien kuluttua vielä katsotaan, että tässä tehtiin suuria virheitä. Eli tällä yhteisvastuun periaatteella on annettu markkinoille semmoinen hiljainen lupaus, että kyllä ne suomalaiset veronmaksajat ja muissa maissa veronmaksajat hoitaa. Antakaa vielä kerran äänenne tästä. Antakaa äänenne tästä asiasta, eli äänestyskapula ottakaa käteen. Kuten Päivi Räsänen totesi, niin katsotaan sitten 10 vuoden päästä, että kuka teki oikein, kuka oli oikeassa, ja otetaan historiankirjoituksia ylös, että kysymys on nyt väliaikaista vakausrahasta. Kyllä, kysymys kuuluu. Kysymys, että voiko sen takuita nostaa, jos? Voidaanko väliaikaisen vakausrahaston takuita nostaa, jos siinä ei ole mukana sijoittajavastuuta? Suomen osuutta, kyllä. Puhutaan Suomen asioista. No, miten te äänestätte tässä asiassa? Ei takuut. Pesukoneille annetaan takuut. Niin. Tämä kyllä pesee teidän rahat vielä. Näille voi todeta, mutta eihän tämä kysymys on nyt siitä, vastataanko nyt kysymykseen? Katsotaan tuossa, Sinnemäki voi tässä vielä äänestää. Haluamassa vaan sellaista ratkaisua, jossa meillä on mukana myös se vakausmekanismi, jossa on sijoittajien vastuu. Eihän kukaan ole kannattanut. Hei, oletteko te kaikki painaneet? No niin, oletteko te kaikki äänestäneet? Nyt otetaan äänestystulos. Sinnemäki, muistakaapa painaakin. Kyllä. Elikkä Kiviniemi, Katainen, kyllä. Urpilainen, Soini, ei. Sinnemäki, kyllä. Paavo Arhimäki, ei. Päivi Räsänen, ei. Stefan Wallin, Herra Jumala, mikä yllätys. Tässä tuli hallitus-oppositiolinja. Välikysymys keskustelussa. Joo, kyllä. Tähän on hyvä lopettaa. Noita tutkivat sitten ne tulevat historiankirjoitukset, mutta me mennään tauolla, mutta ei tietenkään ihan suoraan, vaan siis Mari on tuolla ja tätä seuraa nettikansa sormet ruvella. Kuka siellä johtaa esimerkiksi kisakeskustelun voittaja pörssissä tällä hetkellä? Katsotaan Timo kohta, kuka johtaa, mutta siellä on nettikeskustelu alkanut aika kiivaana ja toivottaisiin vähän suorempia kommentteja puheenjohtajilta. Mutta myös toivotaan vähän niin kuin Suomen asioita lisää. Eli täällä yksi nettikeskustelija sanoo, että puhukaa Suomen asioista, ei kiinnosta EU, koska tilanne muuttuu koko ajan. Se on nähty. Kurkistetaan tässä välissä vähän meidän äänestystilannetta. Siellä kyllä Soini jatkaa edelleen kärjessä, mutta siellä on aika hyvin Katainen kirinyt toiseksi. Ja perää pitää Wallin ja Räsänen, mutta kyllä tekin olette saanut ääniä täällä. Niin. Kiitos Maria. Keskustelu jatkuu ja varmaan toi pylväät tuolla voivat illan aikana muokkaantua, mutta nyt tilanne on kyllä sitten se, että me menemme tauolle ja tämän jälkeen sitten siirrytäänkin niihin kotimaan asioihin. Ruvetaan puhumaan tätä leipäasiaa, eli taloutta ja verotusta ja leikkauksia. Mutta nyt tauolle, kiitos. Tällä homma sujuu. Nyt laadukas Hitachi-akkuporakone moneen käyttöön. Ammattilaatuinen, käteen istuva ja luotettava. 2 akulla hinta vain 139. Katso lähin jälleenmyyjäsi ikh.fi. Tämän vaalimainoksen pitäisi nyt vakuuttaa, että työelämässä on kaikki kunnossa ja että ihmiset jaksavat töissä enemmän ja pidempään, jos laki niin määrää. Eiköhän keskitytä olennaiseen. Tekoihin työn ja oikeudenmukaisuuden puolesta. Pannaan työelämän pelisäännöt kuntoon ja sanotaan ei eläkeiän pakkonostolle.
Here's Johnny! Älä matki, vaan maista Miami Melt. Uusi stara myynnissä joka viikko. Mäkkäristä. Fitness-jogurt. Aitoa jogurttia ja rapeita fitness-täysjyvähiutaleita. Se on jotain aivan ihanaa. Fitness-jogurt. Ravitsevaa täysjyvää aitoa suussa sulavaa jogurttia sekä runsaasti kalsiumia. Se on nautinnollinen tapa huolehtia itsestäsi ja luustasi hyvinvoinnista. Fitness-jogurt. Uudet huippuvarustellut Seat Ibiza, Leon ja Altea XL. Kopa erikoismallit. Hyvä ei saa halvalla. Parhaan saa huippuvarusteilla. Seat. Yrittäjä, ilmoittaudun mukaan. Vetisteletkö? Niin, ja silmäni ovat taas punaiset. No joo, vähän. Nykyään silmiäni kirvelee usein ja ihan kuin olisi roskia silmissä koko ajan. Sinullahan saattaa olla kuivat silmät. Melkein joka toisella meistä on joskus kuivat silmät. Oireita voivat olla myös polttelu, kuivuuden tunne tai väsyneet silmät. Hyviä vinkkejä saat www.kuivatsilmat.net-sivuilta. Apteekista ilman reseptiä Oculak ja Viscotears kostuttavat silmälääkkeet. Jos oireet jatkuvat, ota yhteys lääkäriin. Seatit myy ja huoltaa. Seat Center Espoo ja Helsinki, Länsiauto Vantaa. Pankkitalletuksille on nyt vaikea saada kunnon korkoa. Jos et ole tyytyväinen oman talletuksesi tuottoon, kysy meiltä parhaat vaihtoehdot korkosijoituksiin. Ota yhteyttä. UB. Luotettavaa suomalaista varainhoitoa. Kannelmäkeen on nyt valmistunut Suomen suurin Prisma. Kaikki kerralla kotiin ja vapaa-aikaan. Laajasta valikoimasta sekä pysyvästi edullisin hinnoin. Uusia tuotteita on tarjolla koko perheelle enemmän kuin koskaan. Prisma Kannelmäen suuri avaus on torstaina 7.4. kello 8. Tervetuloa! Helsinkiläinen. Äänestä. Sanna Perkiö. No niin, tervetuloa takaisin ja nyt siis siirrytään Suomen asioihin. Puhutaan velasta. Valtion velka, sitä on enemmän kuin koskaan. Viime vuonna kasvoi 8 miljardilla eurolla ja selvähän on, että tällainen peli ei voi jatkua, mutta miten se peli vihelletään poikki? Siihen on keinoja, verojen korotukset, menojen leikkaukset. Katsotaan alkuun, kumpaa keinoa puheenjohtajat ovat suosineet tässä meidän vaalikoneessamme. Eli MTV3 nettisivuilla on vaalikone. Ja sinnehän myös nämä puheenjohtajat ovat aikaisemmin antaneet vastauksiansa. Katsotaan talousasioita. Siellä väitettiin näin, että Suomen kansantalouden kannalta on parempi korottaa veroja kuin leikata menoja. Ja ainoa, joka leikkaisi menoja, on Soini. Kaikki muut on verokorotusten kannalla. Erityisesti Arhinmäki siellä kärkipäässä. Kiitoksia. Lupaus on, puhutaan kummastakin, mutta te saatte päättää, kummalla aloitetaan, veroilla vai menoleikkauksella. Käsi ylös, joka sanoo, että aloitetaan veroilla. Äskeisen perusteella tulos ei yllättänyt. Tarkistetaan vielä, kuka haluaisi menoleikkauksesta puhua ensin. No näin pitääkin. Mutta tulos oli tämä, niin aloitetaan veroilla. Näin mennään. Mari Kiviniemi. Te sitä sitten korottaisitte arvonlisäveroa 2% keskustassa ja samaan aikaan inflaatio kiihtyy, ALV nostaa sitä ennestään, energiaverotus nostaa sitä ennestään, kotitaloudet ovat sähkölaskuisiin hukkumassa, ruokahinta nousee, öljyn hinta nousee, korot nousee. Valtio paukuttaa tuommoista inflaatiolinjaa ja keskusta vielä alvia nostaa. Miksi? Keskusta ei halua nostaa ruoan alvia, eikä lääkkeiden alvia, eikä joukkoliikenteen alvia. Eli niitä alimpia alviluokkia me emme halua nostaa siksi, että ne on pienituloisten ostoskorissa tärkeimpiä. Mutta me emme myöskään halua energiaveroja korottaa. Mutta ikävä kyllä meidän siis lisää
jotkut puolueet ovat lisäämässä Se vie niitä puhki. energiaveroja myöskin, että monella puolueella on tämä energiaverojen koko lisääminen omassa keinovalikoimassa. Keskusta sanoo näille ei, samoin kuin tälle ruoan alvin korottamiselle, mutta meidän pitää kerätä näitä verotuloja lisää, jotta meillä on rahaa maksaa nämä hyvinvointipalvelut. Eli sinänsä eihän se verojen korottaminen mitään kivaa ole, mutta me halutaan se tehdä myöskin oikeudenmukaisesti ja me emme halua tasaveroa, emmekä halua myöskään korottaa työn verotusta. Siinä tuli litania, mutta tuolla kaupassa ihminen katsoo laskua ja kuten kannatte tuolla toreilla ja Turuilla nyt vaalikamppailu aika kuuleman mukaan huolta siitä, että ihmisten ostovoima säilyy, niin on outoja puheita. Varjelkoon meitä tuollaiselta ostovoiman nostamiselta kuin teillä on. Mutta siellä kaupassa yleensä sinne koriin sujahtaa nimenomaan ne ruokatuotteet ja käytetään joukkoliikennettä ja ostetaan lääkkeitä. Eli siinä mielessä me halutaan nimenomaan erottaa nämä kaksi asiaa. Ja pitää muistaa myöskin se, että tämä on pohjoismaisella tasolla, jos 2 prosenttiyksikköä korotetaan. Ja pitää katsoa tätä verotusta kokonaisuutta. No niin, energiaverospesialisti Katainen. Kokoomus ei halua nostaa ensisijaisesti energiaveroja, vaan ylipäänsä välillisiä veroja, koska ne ovat työpaikkakehityksen kannalta vähemmän haitallisia veronkorotuksia kuin tuloveron korotukset. Kokoomuksen veropolitiikan linja poikkeaa itse asiassa aika monesta kilpailijasta siinä, että me haluamme alentaa työn tekemisen ja työn teetättämisen veroa, jotta Suomeen tulee lisää työpaikkoja, koska sitä kautta tulee lisää verotuloja. Eli kokoomus on ainoa puolue, joka haluaa laskea eläkkeensaajan verotusta ja palkansaajan verotusta, joka lisää ostovoimaa. Ja sitten me voimme vastapainoksi nostaa joitakin välillisiä veroja sen takia, että saamme nopeasti lisää verotuloja velkaantumisen estämiseksi. No onko siellä, kella siellä on, niin kuin Jutta, olkaa hyvä, Urpilainen. Itse asiassa tänään julkistettiin juuri selvitys, jonka mukaan kokoomus olisi tiukentamassa eniten juuri pienituloisten ihmisten verotusta. Ja tässä on kysymyksessä tärkeä asia, koska nämä vaalit ovat verovaalit. Ja näissä vaaleissa mitataan suhtautuminen tasaveroon. Ja itse asiassa sekä keskusta että kokoomus ovat nostamassa tasaveroja, arvonlisäveroja ja energiaveroja. Mä vähän ihmettelen Mari Kiviniemeä, kun hän sanoo, että vastustaa tasaveroa, mutta samaan aikaan on nostamassa arvonlisäveroa, joka on tasavero. Ja Jyrki Katainen, teidän vaaliohjelmassa on noin miljardin euron musta aukko. Ei ole. Siellä on iso merkittävä korotus tulossa energiaveroihin. Te olette tällä hetkellä jo energiaveron isä siinä mielessä, että noin 250 € on noussut tavallisessa sähkö- ja öljylämmitteisessä omakotitalossa asuvan perheen sähkölasku teidän energiaverouudistuksesta johtuen. Ja ei se sähkölasku katso sitä, että mikä on perheen tulotaso. Katainen, lyhyt kommentti tähän. Se voi olla pienituloinen eläkeläisperhe tai suurituloinen miljonääriperhe ja se sähkölaskun korotus on suurin piirtein sama. Ja tämä on juuri sitä tasaverokehitys, jota SDP vastustaa. Verot pitää maksaa maksukyvyn mukaan ja sen takia tarvitaan lisää progressiivista. Katainen, lyhyt kommentti, sitten Soini ja pitää korjata kaikki nuo virheet. Ensinnäkin, kun Jutta viittasi tähän tutkimukseen, se on sosiaalidemokraattien vaaliohjelman tekijän tekemä tutkimus, jos on kaikki nyanssit väärin. Ensinnäkin siinä ei oteta huomioon, että kokoomus haluaisi laskea palkansaajan ja eläkkeensaajan verotusta nimenomaan siellä pieni- ja keskituloisessa päässä, jota sosiaalidemokraatit vastustaa. Toinen kysymys on se, että kysykääpä teidän sosiaalidemokraattikavereilta Ruotsista, onko Ruotsi tasaveromaa, kun siellä on lievempi palkka- ja eläketuloverotus ja korkeampi arvonlisäverotus, ja vastaavat ei takuu varmasti ole, eikä Suomestakaan tule. Kokoomus haluaa, että jatkossakin palkka- ja eläketuloverotus menee tulojen mukaan. Myös kunnallisvero saa olla progressiivinen, niin kuin se tällä hetkellä on. Mutta olennaista on se, että veroilla kasvatetaan taloutta, veroilla kasvatetaan työllisyyttä, koska se on parasta köyhyyden torjuntaa. Minulla oli puheenvuoro. Eli tässä kun nyt tuli näitä sähkölaskuja, on tullut ihmisille, on tullut hyvin kohtelias kirje, että olemme nostaneet sähkösi hintaa, sinun ei tarvitse tehdä mitään. Eli tämähän on aivan mahtava. Ei tarvitse kun maksaa. Te olette juuri tehneet verouudistuksen, sanon sitä vihreäksi verouudistukseksi. Siinä ei ole mitään vihreätä. Peliseis! Urpilaisen vetopaperi on käytössä nyt. Kiitos Soini. Aina on peliseis, kun minä puhun. Tämä on tullut se oli veto-oikeuden käyttö. Jotain hyötyä tästä on. Ensinnäkin nyt täytyy... Mari vei puheenvuoron. Tällä kertaa Urpilaisen jälkeen. Selvä, kiitos. Mutta nyt Urpilaisen veto, olkaa hyvä. Kiitos. Ensinnäkin Sorsa-säätiö on itsenäinen organisaatio ja minä arvostan sen työtä, niin kuin arvostan myöskin ajatuspaja Toivon työtä teillä kokoomuksessa. Mitä tulee sitten tähän kokoomuksen verolinjaan, niin te omassa vaaliohjelmassanne toteatte, että ansiotuloverotusta kevennetään kaikissa tuloluokissa. En tiedä, enkä tiedä sitten, onko mielipiteeni... Ette painota pieniä keskituloisia, vaan se on kaikille. Anteeksi Mari Kiviniemi, minulla oli tämä veettolappu, että saanko minä nyt käyttää tämä? Niin.
Ja sitten mitä tulee tähän tasaveroon, niin kyllä se nyt vaan yksinkertaisesti on niin, että kaikista verotuloista enää vaan noin 10% on puhtaasti progressiivisella verotuksella kerätty. Ja sen takia me sosiaalidemokraatit lähdemme siitä, että seuraavalla vaalikaudella pitää tehdä sellainen oikeudenmukainen verouudistus, jossa lisätään progressiivisuutta, eli veroprosentti nousee tulojen mukaan. Ja sitä energiaveron korotus ja arvonlisäveron korotus eivät ole, jota teidän puolue esittää. Eli te haluatte tehdä sellaisia veronkorotuksia, jotka kaikista kipeimmin kohdistuu juuri pieni- ja keskituloisiin. Ikävä kyllä, täällä menee toinen vetolappu. Se on luvattu, mikä on luvattu, niin Stefan Wallin, ole hyvä. Vetoa, joo, ovela veto. Tämä keskustelu tasaverosta on hieman erikoista, koska aika kauan itse asiassa suuri osa meistä varmaan on sitä mieltä, että tämä ekologinen verouudistus on ihan hyvä ja järkevä uudistus. Eli kevennetään työn verotusta tiettyyn pisteeseen asti ja siirretään se painopiste energiaan, ympäristön kannalta haitallisten asioiden verotukseen ja kulutusveroihin. Tämä on ollut sitä ekologista verouudistusta, joka on nauttinut erittäin suurta suosiota poliittisten puolueiden keskuudessa. Sitten yhtäkkiä, kun tätä siirtymää lisäksi voidaan perustella ilmastopolitiikalla, jota me kaikki myöskin kannatamme, niin sitten sitä kutsutaan yhtäkkiä tasaveroksi. Tämä on aika erikoista. Energiavero on, Steffi, tasavero. RKP haluaa myöskin nostaa alvia, koska valtio tarvitsee lisää verotuloa. Se on niin kuin faktajuttu. Mutta keventäisimme samalla pienituloisimpien ihmisten verotusta ja myöskin nostaisimme kunnallisverotuksen perusvähennystä, joka koskee nimenomaan pienituloisimpia ihmisiä, jolla saadaan kuitattua nämä haitalliset vaikutukset, mitä alvien korotuksella on. Tämä on sosiaalista vastuunkantamista myöskin verotuksen kautta. Hyvä, kiitos Stefan Wallin. Ja nyt nämä veettolaput on käytettyjä, koska Timo Soinilla jäi suu auki muutamaksi minuutiksi ja kuivaa, niin anna tulla niiden sanoja ulos. No niin, kun tässä on vaaleissa on kysymys verotuloista ja tuloveroista. Ja siinä on nyt ei ole olemassa mitään vihreitä verouudistusta. On vain veroja, jotka kansa maksaa. Ei minkäännäköisiä muita veroja ole olemassa. Ja te olette nostanut, hallitus, näitä veroja. Ja se on pistänyt inflaation liikkeelle, niin kuin tässä Haapala oikein totesi. Ja tämä on 3% on inflaatio nyt. Eli kahta kautta on pyörre käynyt kansan lompakolla. Ensin energiaverolla ja sitten inflaatiolla 40 sentin lapsilisät on jo syöty. Kyllä verotuksella on myös ohjaavaa vaikutusta, ettei se pelkästään ole verojen keräämistä. Ja kyllä näillä energiaveroilla niitä pystyy myös välttämään. Mutta se on totta, että pienituloisille ja ilman muuta ovat joskus kovia maksaa. Mutta Jutta Urpilaiselle toteaisin sen, että SDP-vaaliohjelmassa lukee jotenkin tähän tapaan, että toistaiseksi ei arvonlisäveroa koroteta. Että koska te olette sitten korottamassa sitä arvonlisäveroa. Ja sitten myöskin kokoomukselle, kun teillä on vaaliohjelmassa se, että osinkoverotusta tai osinkojen verotusta heiltä, joilta saa kaikkein suurimpia osinkoja, niin heidän osinkoverotuksessa puolitettaisiin. Sitähän se tarkoittaa, kun te haluatte mennä takaisin tähän yhtiöverohyvitysjärjestelmään. Katainen vielä vastaa, koska nyt ottaa Anni Sinnemäki. Teille Katainen on kohta toinen rooli, kuten myös Paavo Arhinmäelle, niin olkaa te hetki. Ensimmäistä roolia. Saatta. Anni Sinnemäki ja Päivi Räsänen, nyt puheenvuoro. On varmaan hyvä muistaa, että mistä tämä keskustelu alkoi. Siitä, että me velkaannutaan tänäkin vuonna 8 miljardia euroa, joten me tarvitaan niitä verotuloja, koska niillä maksetaan lastentarhan opettajien, sairaanhoitajien, tavallisten kunnallisia palveluita tekevien ihmisten palkat. Vihreiden verolinja lähtee siitä, että meidän täytyy seuraavalla vaalikaudella pystyä tasaamaan tuloeroja. Matalien tuloerojen yhteiskunta on hyvä yhteiskunta, sellainen yhteiskunta, jossa ihmiset luottaa toisiinsa. Ja sen takia meillä kevennykset on kohdistettu nimenomaan pienipalkkaiseen työhön, joka tarkoittaa ihmisille sitä, että työn tekeminen myös pienillä palkkatuloilla on kannattavaa. Ja sen lisäksi vihreät lähtee siitä, että meidän kannattaa jatkaa vihreää verouudistusta, koska se auttaa meitä tekemään hyvää ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa. Se lisää meidän talouden kilpailukykyä. Se tarkoittaa sitä, että suomalaisille yrityksille energiatehokuusinvestoinnit on kannattavampia kuin aikaisemmin. Se lisää nimenomaan järkeviä investointeja sitä, että me pärjätään maailmanmarkkinoilla, jos meillä on sellaiset yritykset, jotka on huippua ja jotka on niin kuin parhaita siinä, että miten asioita tehdään tehokkaasti. Ja se on kannuste siihen. Mä ihmettelen sitä, miten innokkaasti kokoomus, keskusta ja myös RKP on tätä arvonlisäveroa korottamassa. Ja vihreät myös. Nimittäin paitsi, että se on niin kuin sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kannalta ongelma, koska kaikkein köyhimmätkin maksaa arvonlisäveroa, niin kyllähän se on myös myrkkyä yrittäjyydelle. Se on nimenomaan PK-sektorin kannalta, yrittäjien kannalta erittäin ongelmallinen vero.
Kristillisdemokraattien vero-ohjelmassa me ehdotetaan noin miljardin euron verotulojen lisäyksiä, mutta me halutaan sillä periaatteella verottaa, että se mikä on ihmiselle haitallista, sitä verotetaan ankarammin, se taas mitä ihminen tarvitsee välttämättä sitä kevyemmin. Ja meillä on useita esimerkiksi haittaveroja, joita voidaan edelleen kiristää, sokerivero, alkoholi- tupakkavero, tämän tyyppisiä. Mutta energiaverosta sen verran haluan sanoa, että paitsi että se on kotitalouksien kannalta ongelma, niin kyllä se on myös suomalaisen teollisuuden kannalta. Ja kristillisdemokraatithan niin kuin äänestyttivät eduskuntaa siitä, että me oltaisiin haluttu parempi energiaveroleikkuri, siis teollisuutta ajatellen, jotta suomalainen teollisuus olisi niin kuin energian saannin suhteen ja energian hinnan suhteen kilpailukykyisempi, esimerkiksi Ruotsin kanssa. No niin, jotta käydään vielä tämä menopuoli läpi, niin Jyrki Katainen ja Paavo Arhimäki, tulkaas tänne eteen. Tässähän näiden kahden herran verolinjaukset todellakin on kuin yö ja päivä. Kaksintaistelu on siis hyvissä lähtökohdissa. Katainen pitää tärkeänä palkkaveron ja yritysveron alentamista, arvonlisäveron nostamista. Arhimäen mielestä Kataisen verolinjat vain rikastuttavat rikkaita ja vievät viimeisetkin tuhkat köyhän pesästä. Paavo Arhimäki, näettekö edessä ahneen kapitalistin? No, jos kuuntelin Jyrki Kataisen ensimmäistä puheenvuoroa, jossa sanoi, että me jatketaan sitä linjaa, jossa eläkeläisten ja pientuloisten verotusta helpotetaan, niin varmaan moni eläkeläinen ja pientuloinen TV-ruudun ääressä kavahti, että ei lisää tätä linjaa. Nimittäin kun mä tapaan pienituloisia, oikeasti pienituloisia eläkeläisiä, pienituloisia työntekijöitä, niin niillä on verotus kiristynyt. Ruoan hinta, lääkkeiden hinta, asumisen hinta, vaatteiden hinta on noussut. Ja samaan aikaan itse asiassa, kun kuntien talous on ollut heikot, kunnat on joutunut nostamaan kunnallisveroa, joka on kovempi pienituloisille kuin suurituloisille. Eli kyllä meillä tuloerot on kasvanut ja verotuksella on siihen valtavan iso rooli. Ja me ei olla valmiita siihen, että tämä kehitys jatkuu. Me halutaan pieni- ja keskituloisten verotusta keventää, mutta se vaatii sitä, että isompituloisi on valmiutta isompituloisilla maksaa pikkusen enemmän ja osinko pääomatuloja pitää verottaa nykyistä reilummin. No itse asiassa tuossa on aika paljon semmoista, mistä Paavo me löydetään ihan yhteistä säveltä. Aina ero on se, että... Aina nyt kun vekeröin. Ensinnäkin pääomatulovero, pistetäänkö tuohon käteen, nostetaan sitä? Progressiivisesti, hyvä. Ei progressiivisesti. No niin, nyt saatiin. Nyt otat tuon ketuhäntä pois kainalosta. Siis nostetaan pikkasen pääomatuloveroa, koska se on oikeudenmukaisuuskysymys. Sen takia, että jokainen on näissä taloustalkoissa mukana. Ihmisten pitää nähdä, että ihan joka ikinen suomalainen on mukana, kun pistetään hyvinvointiyhteiskunnan talouspohjaa kuntoon. Toinen asia, mistä voitaisiin ehkä pikkusta yhteistä ymmärrystä löytää, on se, että lasketaan eläkkeensaajan verotusta, lasketaan palkkaverotusta ja painotetaan sitä pieni- ja keskituloisille. Mutta ei koroteta kenenkään palkansaajan työn verotusta, koska Suomi tarvitsee työtä. Mikä on sosiaalista oikeudenmukaisuutta? Mistä tulee hyvinvointi? Se tulee työstä ja ne työpaikat eivät synny tyhjästä. Eli niitä pitää luoda ja sen takia me tarvitsemme semmoisen verouudistuksen, kuten yhteisöveroa alas, jotta yrityksille jää viiva alle vähän enemmän rahaa palkata ihmisiä töihin tai investoida ja toisaalta, että työ on aina kannattavaa. Siitä tulee se hyvinvointi. Tästä tulee tämä suurin ero Vasemmistoliiton ja kokoomuksen verolinjalla. Kokoomuksen verolinja merkitsee rajuja leikkauslistoja, koska meidän pitää kerätä lisää verotuloja. Me reilusti sanotaan, että meidän pitää kerätä lisää verotuloja. Me ollaan jaettu viimeiset 15 vuotta veronalennuksia, jotka on vinouttanut meidän tulojakaumaa, joka on nakertanut meidän hyvinvointivaltion pohjaa sitä, että meillä on riittävän pienet luokat peruskoulussa, riittävästi henkilökuntaa vanhusten hoidossa ja hoivassa, terveyskeskukseen pääsee jonottamatta. Tämähän on rapautunut. Ja sen vuoksi tässä tilanteessa pitää reilusti myöntää ne, jotka puolustaa oikeasti hyvinvointivaltiota, ne, jotka puolustaa sitä, että meillä on hyvät julkiset palvelut, niiden pitää sanoa se reilusti myös, että me ollaan valmiita korottamaan verotusta. Mä en usko, Paavo, siihen, että hyvinvointivaltiota puolustetaan vaan veroja korottamalla, ei sitä vaan hyvinvointivaltiota puolustetaan sillä, että tähän maahan syntyy työpaikkoja. Työpaikat eivät synny tyhjästä, vaan valtion pitää olla semmoinen, että yrittäjät kokee, että tässä maassa kannattaa työllistää, täällä kannattaa onnistua, tänne kannattaa investoida. Joka ikinen, myös se pätkätyötä tekevä, se pienellä palkalla työtä tekevä, kokee, että työnteko on aina arvokasta ja kannustavaa, koska kaikki työ on arvokasta. Kiitos herrat, on hyvä lopettaa. Aika etenee, mutta tässä kun herrat palailevat paikalle, niin on hyvä esittää tästä yksi kysymys vielä Jutta Urpilaiselle. Te olette lupailleet lapsivähennystä, joka sortaisi muutenkin huonossa asemassa olevia kuntia, mutta olette jotenkin sattumalta unohtaneet mainita, että minkä suuruinen lapsivähennys. Niin käydään tämä ihan vaan lyhyesti teidän osaltanne läpi. Niin. Onko se 10 euroa, 100 euroa vai 200 euroa?
Tällä vaalikaudella suurimpia häviäjiä ovat lapsiperheet ja sen takia meidän pitää tukea myöskin työssäkäyviä lapsiperheitä. Ja lapsivähennys on uusi kädenojennus lapsiperheille. Se riippuu sehän oli jo Esko Ahon hallituksen aikana. Meillä ei ole aikaa. Niin, se riippuu täysin siitä, mitä tehdään muille verovähennyksille, joita on noin 20 miljardia, joten se riippuu täysin siitä, mitä tehdään näille muille verovähennyksille. Mutta joka tapauksessa tulee olemaan merkittävä, jos SDP pääsee hallitukseen, koska keskusta ja kokoomus on sitä vastuussa. Joo, ei jatketa tästä, vaikka tämä on tärkeä. Kiitos, mutta jos me meinataan päästä Timo Soinin lempiaiheeseen, eli leikkaamiseen, tähän saksitouhuun. Mari Kiviniemi, te olette ihmeellinen henkilö. Te vedette 2 kautta ilman yhtään menoleikkausta. Olette ainoa tässä, joka ei turvaudu niihin ollenkaan keskustassa. Meneekö se ilman leikkauksia tämä maailma johonkin onnelaan? Tässä nähtiin tuo kokoomuksen verolinja, joka tuo ison aukon valtion tuloihin. Yhtä suuren kuin teidän ei muuten tuo. Samoin tämä verrattuna demareiden linjaan, jotka lupaa ties kuinka paljon menon lisäyksiä. Niin se linja, mikä keskustalla on, niin on realistinen. Ja me todellakin halutaan kaikin voimin panostaa siihen. Se on vaikeampi tie, sen myönnän, että tulee kasvua, tulee uusia työpaikkoja, tulee investointia. Mutta se on selvää, että jos ei onnistuta tässä, jos ei tämä talouskasvu, joka nyt ollaan hallituksen toiminkin ja myös yritysten toimin saatu hyvään vauhtiin, jos se ei onnistu, niin silloin ilman muuta ne leikkauslistat tulee eteen. Ja keskusta on sanonut sen, että me emme leikkaa lapsiperheiden etuuksista, emmekä perusturvasta. Ja menokuria ja säästäväisyyttä, sitä pitää ilman muuta harjoittaa. Ja nimenomaan kuntien osalta menokatto. Kiitos Mari Kiviniemi. Otetaan kaikilta tähän lyhyt, mutta pyydän nyt lyhyttä, että kerätään kaikki käydään. Niin käydään sen läpi, että aloitetaan Arhinmäestä. 1 asia, keneltä, tai sanotaan 2. Keneltä ette leikkaa? Että ihmiset menevät villalla turvallisin mielin. Mistä pitäisi leikata, kun se oli tuolla? Joo, sä voit sanoa sen. Kun se ei muuta halua leikata. Me ollaan valmiita leikkaamaan muun muassa puolustusvoimien asehankinnoista. Me ollaan valmiita leikkaamaan yritystuista, jotka luo uutta työtä Suomeen. Tätä kautta päästään siihen, että mistä asioista me ei olla valmiita leikkaamaan. Okei, selvä. Sinnemäki. Ei leikata perusturvasta eikä lapsiperheiden etuuksista, ollaan valmiita leikkaamaan puolustusvoimista. Ei leikata eläkeläisiltä eikä omaishoitajilta, päinvastoin parannetaan. Mutta sitten kun mennään tähän leikkauslistoihin, onhan se täysin selvää, että pitää olla semmoinen paketti, missä on rakenneuudistukset, leikkaukset, verotus. Tänään oli Juhani Korpela, entinen budjettipäällikkö, sanoi, että kehitysavusta voidaan leikata. Samaa mieltä olen. Lähialuetuet, yritystuet, kriisihallinnan menot, siellä ollaan Somaliassa merirosvojahdissa, sieltä voidaan ottaa. Ja sitten EU-pakkojäsenmaksut, siinä oli jo 5. Niin, unohtui vielä noin säätiöt, joita oli leikkaamassa. Pistetään sinne vielä verotusta. Minkä takia suursäätiöitä ei voida verottaa? No, mutta mihin panet rajan? Sotaveteraanisäätiöt saavat suuren osan. Leikkaatteko sotaveteraanisäätiöitä? Ei, vaan tehdään sellainen. Ei leikata. Eteenpäin. Ei, kun mä koitin selittää, mistä... Tämä on aina sama asia, että kun sanotaan, että suursäätiöiltä, niin sitten sanotaan, että leikataan Linnanmäeltä. Eihän mä niin sanonut. Sinä sanoit niin. Ei, kun mä kysyin. Niin nopeasti. Yritetään edetä, että saadaan... Ei, onko se joku suursäätiö? Kyllähän ne tuottaa... Keskustelkaa kesällä Linnanmäellä tuosta. Mennään yhdessä vuoristoon. Keskusta ei leikkaa lapsiperheiltä eikä perusturvasta. Ja muutenkin näissä leikkauksissa pitää olla äärimmäisen tarkkana, ettei syödä kasvun eväitä. Tämä kasvun ja uusien työpaikkojen ja yrittäjyyden synnyttäminen on ykkösasia tulevalla ja myös sitä seuraavalla vaalikaudella. Perusturvasta ei leikata, mutta sen sijaan yritystuista, mahdollisesti puolustusmäärärahoista ja itse asiassa 50 miljardin budjetista me ollaan tällä vaalikaudella uudelleen sijoitettu, eli tehty leikkauksia 0,5 miljardin edestä. Aina pitää tehdä nurkkien siivosta. On väärin väittää, että hyvinvointiyhteiskunnan valtio pelastuu ilman menoharkintaa. Sitä pitää tehdä aina. Vaan sanon sen, että keskusta ja demareitten ja ilmeisesti kristillisdemokraattienkin verolinja on siinä suhteessa sama kokoomuksen kanssa, että me kaikki kiristäisimme veroa noin miljardin euron verran. Eli se on erikoista, että kun sanotaan, että kun eläkkeensaajien verotusta laskee, niin se johtaa leikkauksiin. Nettosumma ratkaisee. Itse asiassa SDP on kiristämässä verotusta 1,5 miljardilla. Ja mun mielestä on kyllä... Hei, pysytään nyt niissä menoissa, Mari Kiviniemi rehellistä sanoo myös se, että seuraavalla vaalikaudella tarvitaan leikkauksia. Me ei tulla selviämään seuraavasta vaalikaudesta ilman leikkauksia. Se pitää kansalle sanoa, jotta teot ja puheet ovat johdonmukaisia. Me leikattaisiin elinkeinotuista, uusista asevarusteluohjelmista ja myöskin hallinnon päällekkäisyyksistä. Esimerkiksi valtion ATK-menot on vuodessa 1 miljardi euroa. Sieltä on hyvin mahdollista säästää. Suomen armeijaa raunioitetaan, mutta vipulla on lähde. Peruspalveluista ei pidä leikata.
ei koulutuksesta, ei vanhustenhuollosta, eikä myöskään opiskelijoita, koska he ovat maamme tulevaisuutta. Sen sijaan tällä tietohallintopuolella, siis julkisen hallinnon tietohallintopuolella on kupla, on nurinkurista, että tietoyhteiskunta Suomessa, omat järjestelmät eivät kommunikoi keskenään, siis eivät puhu keskenään. Sen sijaan emme tällaista silmälumeverotusta tai verojen kiristystä harrastaisi kuin kristillisdemokraatit. Joka kerta, kun alkoholiveroa nostetaan, ja varmaan niin reippaasti kuin te haluatte nostaa, harmaa tuonti Virosta lisääntyy ja tulee viruvalge, mäyräkoiria varmaan niin kuin 20 kennelin verran Suomeen. Siis ei tällaista. Viimeksi kun RKPn tuella suorastaan romahdutettiin alkoholivero, niin sehän johti siihen silloin, että niin kuin alkoholikuolemien määrät lisääntyivät, alkoholihaitat lisääntyivät ja niin edespäin. Siinä tehtiin kyllä todella suuri virhe, mutta nyt mä menen niihin menoihin. Räsänen vastaa vielä menoleikkauksiin. Menoleikkauksiin. Siis kyllä täytyy rehellisesti se sanoa, että ihan varmasti tarvitaan menoleikkauksia. Jos ajatellaan, että meillä on 8 miljardin euron aukko ja vuoteen 2015 mennessä varmasti kaikki halutaan talous sillä tavalla tasapainoa, ettei enää oteta uutta velkaa. Kyllä menoja täytyy leikata. Perusturvasta, peruspalveluista, niin kuin vanhustenhoidosta, terveydenhuollosta, sellaisista palveluista, joilla ehkäistään syrjäytymistä, niistä ei saa leikata. Se on epäviisasta, mutta voi leikata esimerkiksi kilpailua vääristävät yritystuet, lähialuetuet, vaikkapa ulkomaisten lähetystöjen verkostosta voidaan leikata. Kyllä on monia kohteita, joista tuosta paksusta keltaisesta budjettikirjasta voidaan leikata. Ja kyllä mä ajattelen, että jos edelleen on tarvetta, niin sitten pitää antaa ministeriöille sellainen ohje, että jokainen ministeriö leikkaa 50-100 miljoonaa euroa omista menoistaan. Etsii sieltä ne vähiten haitalliset kohteet ja sillä tavalla vaan täytyy saada menot. Selvä, kiitoksia kierroksesta. Nyt mennään tuonne nettimaailmaan. Mari, mikä siellä on tilanne? No nettikansa on ollut kyllä hyvin aktiivinen, että jos katsotaan tuota äänestystä, jossa kysytään siis kuka pärjää parhaiten tässä tentissä. Siellä on 14 000 ääntä lähes annettu ja Soini siellä kyllä edelleen jatkaa kärjessä, että persut on ollut aika aktiivisia. Mutta jos käydään vielä lyhyesti katsomassa, mitä netissä on kommentoitu, niin tässä olisi hyvä pähkinä purtavaksi kaikille puheenjohtajille. Täällä yksi nettikeskustelija sanoo, talous kasvaa ja kasvaa. Miksi koko ajan kuitenkin pitää leikata ja leikata? Mistä tämä johtuu? Sitä voitte miettiä tykönänne ja antaa vastauksenkin myöhemmin, mutta nyt mennään tauolle ja sen jälkeen puhutaan arvoista. Maku, joka inspiroi. Presidentti. Tietysti Paulikin. Niitä onkin 2. Rajoitettu erä, rajoitettu aja. Toimi heti. Nämä vaalit ovat pääministerivaalit. Ja sinä päätät, miten tätä maata johdetaan. Jos uskot asialinjaan, äänestä keskustan ehdokasta. Avaa aistisi uudenlaiselle kahvinautinnolle. Presidentti Gold Label. Rikkaan aromikas original. Tai uusi, tumma ja intensiivinen black. Maailman parhaista kahvilaaduista. Kolmen erikoisliikkeen ostokset nyt samaan koriin. Voit valita alkuperäiset tai omat tuotemerkkimme aina edulliseen hintaan. Tilaa ennen 12, niin lähetämme tuotteet samana päivänä. Tervetuloa!
Valio maustetuilla rahkoilla saat herkkuihin helposti hyvää makua. Lisää muffinseihin sitruunarahkaa, piirakkaan valkosuklaa limerahkaa tai maista vaniljarahkaa sellaisenaan. Kokeile myös pääsiäisherkkuihin. Näöntarkastus nyt 0 euroa. Wow. Ja silmälasien ostajalle aurinkolasit vahvuuksilla ja huippulinsseillä kaupan päälle. Toimi nopeasti. Tarjous voimassa vielä 24. huhtikuuta asti. Instrusta. Osta pölypussit Dust Clubilta, niin säästät aikaa ja rahaa. Ennen puolta päivää tehdyt tilaukset lähetetään vielä saman päivän aikana. Tervetuloa! Oikeilla työkaluilla homma hoituu. Näppärä Bosch Quickco linjalaser 49,90. Sekä K+-tarjouksena Megafer VDC-kit kompressori runsain varustein. Rautia, jotta onnistuisit kerralla. Närästääkö? Yksi Pantolog Control-tabletti päivässä estää liiallista haponeritystä koko päivän ja koko yön. Pantolog Control. Närästykseen. Työnteon ja yrittämisen pitää olla houkuttelevaa ja kannattavaa. Ajatteletko samoin? Hyvä. Muista äänestää. Outi Mäkelä, Uusimaa. Meidän aikamme kysymykset ovat niin vaikeita ja monimutkaisia, että niitä ei ratkaista muuten kuin yhdessä sopimalla. Siis politiikassa. Sen takia politiikka täytyy pelastaa ja politiikan täytyy pelastaa maailma. Purukalusto kuntoon kokeneimmassa tiimissä. Klikkaa varikkokäynnille osoitteeseen keinojuuriklinikka.fi. 87. Anteeksi, siis kuka? Janne Laakkonen, 87, Kokoomus Uusimaa. Ja tentti jatkuu täällä Pasilan kolmostudiolla Maikkarilla. Menemme moraalikysymyksiin ja mennään vauhdikkaasti suoraan tuonne meidän vaalikoneen maailman. Mari, ole hyvä, mitä siellä puheenjohtajat ovat pohtineet, kun ovat vastanneet meidän moraalikysymyksiin. Niin, katsotaan vaalikoneesta, mitä siellä on arvojen kohdalla. Eli väitehän kuului, moraalin ja perinteisten arvojen heikentyminen Suomessa huolestuttaa minua. Ja kuten tästä nähdään, niin pieniä puolueita ei niin hirveästi huolestuta, paitsi tietenkin Räsästä. Enemmän sitten tuo moraali arveluttaa isoja puolueita, ja jos katsotaan kokonaisuudessaan, niin Soini ja Räsänenhän siellä on suurimpina moraalirappeutumista miettiviä. Päivi Räsänen. No, eikö minä kysy? Niin, no, mä olisin voinut ottaa suoraan. Joo, ei mene niin. Päivi Räsänen, toi on sen näköinen, ollaanko me matkalla kohti maailmanloppua? No varmaan jossain vaiheessa, mutta kun puhutaan moraalista ja perinteisistä arvoista, mitä tuossa puhuttiin, niin mielestäni se täytyy katsoa ja ymmärtää aika laajasti. Kyllä suuri moraalinen kysymys on se, että millä tavalla suhtaudutaan ihmisarvoon tässä yhteiskunnassa. Mä ajattelen esimerkiksi vanhustenhoidon kysymyksiä. Muistan silloin 4 vuotta sitten, kun me istuttiin vaalipaneeleissa, niin aivan viime hetkellä nousi ehkä tärkeimmäksi kysymykseksi se, että vanhusten hoito täytyy saada ihmisarvoiselle tasolle. Ja tämän 4 vuoden aikana ne lupaukset on kyllä valitettavasti petetty. Muistan, että Jyrki Katainenkin silloin antoi lupauksia vanhustenhoidon parantamisesta. Ja kyllä mä ajattelen, että se jos mikä on arvokysymys, että millä tavalla me suhtaudutaan, millä tavalla me huolehditaan niistä ihmisistä, jotka on tämän hyvinvoinnin meille rakentanut, ja miten me osoitetaan niin kuin ihmisarvon kunnioitusta näille ihmisille. Mä nostaisin ihan tämän vanhustenhoidon ehkä suurimmaksi niin kuin ihmisarvokysymykseksi, koska se kertoo siitä, että mikä on meidän... Antaa Kataisen vastata, Kataisen nimi mainittiin siitä. No, voidaan olla ihan samaa mieltä siitä, että tämä vanhustenhuolto on yksi arvokysymys. Mua huolestuttaa kaikkein eniten se, että suomalaista tämmöistä kohtuuden yhteiskuntaa, kohtuuden tajua on horjutettu hyvin monella tavalla. Ja se on ehkä se kaikkein suurin tämmöinen moraalinen
ja arvojen rapautumiseen liittyvä kysymys, että ihmiset miettivät, että onko kaikilla samat säännöt. Johtajat jäävät ennen aikoja eläkkeelle, vaikka puhuvat pidemmistä työurista. Meillä on ollut puoluerahoituskriisi, vaalirahoituskriisi, on ollut erilaisia bonusjärjestelmiä. Ihmiset ihan perustellusti miettivät, että ollaanko me kaikki samassa veneessä. Hei, kysytään Arhimäeltä vielä. Arhimäki on tuolla aivan toisessa reunassa. Niin, että onko teidän mielestänne niin kuin maailman mallillaan ja ei huolta mistään? Itse asiassa se tietysti miten tämä kysymys tulkitsee. Mä oon tulkinut niin, että tässä on kysymys siitä, että hyväksytäänkö me se, että yhteiskunta muuttuu, ihmiset muuttuu, tulee avoimemmaksi, vapaamielisemmäksi vai harataanko sitä vastaan. Ja ehkä tämä kysymyksen asettelu sillä lailla onkin ollut onnistunut, että kun me ollaan hyvin arvoiltaan vapaamielisiä, me halutaan, että ihmisen oikeus olla oma itsensä ja halutaan tukea sitä. Ja meidän mielestä on hienoa, että yhteiskunta on entistä värikkäämpi. Niin tällä tavalla mä tämän tulkitsen. Ainakin toi kertoo sen, että missä mennään. Mutta nyt uuteen teemaan me pyydetään tänne kristillistä Päivi Räsänen ja RKP Stefan Wallin tänne. Nimittäin Päivi Räsänenhän on sanonut, että Suomeen tulevien pakolaisten pitäisi olla kristittyjä mielellään, ettei tule kaikkia ei-kristittyjä paikalle. Ja Stefan Wallin puolestaan RKP:n mainion perinteen mukaan niin on suositellut Suomen kaikille kunnille puolueensa kautta, varsinkin tasa-arvoministerinsä kautta, puhun siis puolueesta, että kuntiin pitäisi pakkosijoittaa pakolaisia. Kumpi teistä nyt on, niin kuin, kumpi haluaa aloittaa? No minä aloitan. Siis tuo ei pidä paikkansa, mitä nyt toimittaja sanoi. En ole sanonut näin, että Suomeen pitäisi vain kristittyjä pakolaisia saada, vaan olen puhunut siitä, että kun meille valikoidaan joka tapauksessa kiintiöpakolaisia näiltä pakolaisleireiltä, jossa on miljoonia pakolaisia ympäri maailmaa, niin tässä yhteydessä olisi viisasta joka maassa valikoida niin, että otetaan sellaisia pakolaisryhmiä, joiden niin kuin kulttuurinen sopeutuminen sijoitusmaahan on kaikkein helpointa. Ja kyllähän me nähdään, kun katsotaan tätä maahanmuuton historiaa Suomessa, että jotkut pakolaisryhmät ovat sopeutuneet hyvin. Esimerkiksi vietnamilaispakolaiset tai vaikkapa nuo sudanilaiset kristityt, joista mainittiin. Mutta sitten meillä on ongelmaryhmiä valitettavasti olemassa. Ja tämä, minkä nostin esiin, aivan saman asian sanoi puoli vuotta aikaisemmin presidentti Martti Ahtisaari. Hän nosti myös esiin sen, että niin kuin täytyisi ottaa huomioon nimenomaan tässä kiintiöpakolaisten valikoinnissa tämä kulttuurinen sopeutuminen. Ja kyllä siinä uskonnollakin on vaikutusta, mutta en ole sanonut niin, että tänne valikoitaisiin uskonnon perusteella, vaan nimenomaan tämän sopeutumisen. Stefan Wallin, miltä nämä Räsäsen ajatukset kuulostavat? No on hyvä, että Päivi pikkasen selventää niitä omia lausuntojaan, koska tietysti esimerkiksi YK:n pakolaissopimushan ei edes, sehän kieltää tällaisen uskontoon perustuvan syrjinnän, että maa lähtee niin kuin valikoimaan sen perusteella, että mihin uskontoon joku tietty pakolainen kuuluu. Pakolaiskiintiö on tietysti Suomessa erittäin suhteellisen pieni. Sen puitteissa tietysti pitää olla myöskin valmis ottamaan niitä hätää kärsiviä ihmisiä vastaan, jotka lähtevät sotaa, vainoa pakoon. Ja vaino ei kyllä hirveästi, tai itse asiassa vaino saattaa nimenomaan uskontoa noudattaa tai siis lähteä sitä vastaan. Vainon perusteella myöskin Suomen kannattaa suhtautua vakavasti pakolaisvirtoihin ja pelastaa niitä ihmisiä, jotka ovat todellakin hätää kärsimässä, aivan riippumatta siitä, mihin uskontoon sattuvat kuulumaan. Ja Suomessa itse asiassa on aika hyviä kokemuksiakin siitä, miten pakolaisia on pystytty ja ylipäätään maahanmuuttajia pystytty integroimaan suomalaiseen yhteiskuntaan itse asiassa uskonnosta riippumatta. Siis kaikki pakolaiset pakolaisleireillä ovat hädänalaisessa tilassa. He on kaikki heikossa asemassa, mutta emmehän me kaikkia niitä miljoonia pakolaisia ota. Ja tälläkin hetkellä meillä on tietty kiintiö ja varmaan tiedät sen hyvin, että tämän kiintiön puitteissa joka tapauksessa valikoidaan ne pakolaiset. Siis itse asiassa tämä valikointimekanismihan on hyvin tarkka. Sinne mennään ihan paikan päälle haastattelemaan ja valikoimaan nämä pakolaiset. Ja tässä yhteydessä mielestäni tulisi kiinnittää enemmän huomiota siihen, että millä tavalla nämä pakolaiset sopeutuvat ja integroituvat suomalaiseen. Mutta silloinhan tehdään juuri tämä uskontoon perustuva valinta. Se ei sitä todellakaan tarkoita. Mitä mieltä olet siitä, että Martti Ahtisaari otti tämän ihan tämän saman lausuntoa tarkalleen, mutta olen kuullut sinua. Joo, kiitos. On pakko kysyä, että tässä vaiheessa kaikki tietää, että netissä käy voimakas keskustelu esimerkiksi RKP:n ja teidän suvaitsevaisuuskysymyksistä, mutta palataan historiaan, niin vuoden 1945 haamuhan on RKP:n niskoilla. Silloin ei kelvannut Karjalan evakot, koska ne rikkoivat
tarkoittavat rannikkoseudun ruotsalaista kulttuuriyhtenäisyyttä, niin eivät kelvanneet. Ja nyt vastaavasti esitetään tätä pakolaisten pakkovastaanottoa, niin aika pitkä juoksu on tullut. Tämä vuoden 1945 tilanne on kyllä kuvattu aika lailla väärin. Presidentti Paasikivi oli se, joka määritteli Suomen linjan myöskin, mitä karjalaisten vastaanottamiselle tulee. Ja suomenruotsalaisiin kuntiin otettiin erittäin paljon pakolaisia. Muun muassa entisen puheenjohtajan Ulle Norrbackin kotitila pistettiin puoliksi Närpiössä. Siinä otettiin ihmisiä Karjalasta, ja hyvä näin. Ja tämä on vain eräs esimerkki lukuisista esimerkistä. Mutta kyllä ihmettelen sitä, sitä paitsi on johdonmukaisesti myöskin otettu pakolaisia, maahanmuuttajia suomenruotsalaisiin kuntiin erittäin paljon Pohjanmaalla. Ilman maahanmuuttajia esimerkiksi pohjalaiset kasvinhuoneet, ne eivät pärjäisi niin hyvin kuin tänä päivänä. Ja aika moni muukin pienyrittäjä on samassa tilanteessa suomenruotsalaisissa kunnissa. Kiitos. Voitte mennä takaisin pöytään. Me jatketaan teemaa keskustelua koko porukan kesken tässä. Eli Kysytään itse asiassa kaikilta, ottakaa se äänestyskapula käteen. Tässähän on taustalla se, että maahanmuuttoministeri Astrid Thors on esittänyt, että pakolaisia voisi vaikka väkisin sijoittaa kuntiin. Eli kapulat kädessä kaikilla. Kysymys kuuluu, pitäisikö kuntiin sijoittaa pakolla pakolaisia? Kyllä vai ei? Kysymys on, sijoitetaanko kuntiin pakko sijoittaa kunnan tahdosta huolimatta pakolaisia? Kysymys on aika selkeä. Siihen voi vastata kyllä tai ei. Stefan Wallin on ainoa, joka sanoo kyllä. Siis kunnallinen itsehallinto ei paljon paina tuossa pelissä. Mitä järkeä tuossa kannassa Kysymys on siitä, että kunnissakin tarvitaan, aika monessa kunnassa tarvitaan myöskin esimerkiksi lisää työvoimaa. Kysymys myöskin siitä, että on hyvä, että pakolaisia sijoitetaan ei pelkästään yhteen tai kahteen kuntaan tai tiettyihin paikkoihin, vaan niitä on ympäri maata. Samalla tavalla kuin kaupungeissakin on hyvä, että ne ovat eri kaupungin osissa esimerkiksi sijoitettuja. Mari Kiviniemi edustaa maakuntien Suomea. Miten tämä kävisi? Otetaan nyt kehittyvien maakuntien Suomea. Otetaan nyt vaikka joku teidän kannatusalueelta vaikka joku Reisjärvi. Minä edustan koko Suomea ja olen muuten Helsingissä ehdolla toimittajalle tiedoksi. Mutta mun mielestä ei missään tapauksessa pakolla, koska pakolaisten ja turvapaikan hakijoiden osalta niin on tärkeää se, että he kotoutuu. Ja silloin on tärkeää kaksi asiaa. Kielitaito ja työllistyminen. Ja monilla paikkakunnilla niitä työllistymismahdollisuuksia ei ole sillä tavalla, niin sen vuoksi tämmöistä pakkoa ei pidä ottaa, eikä myöskään tällä tavalla kuntien tehtäviä lisätä. Ja tähän kielikoulutukseen siinä meidän pitää pystyä parempaan ja samoin siinä, että me saadaan... Kiitos tuossa. Me tyydymme tässä vaiheessa tähän tauluun, jossa todettiin, että vain RKP haluaa pakkosijoittaa kuntiin pakolaisia. Näistä kielikysymyksistä RKPstä onkin hyvä sijoittaa keskustelu tuohon ajankohtaiseen kovin voimakkaaseen teemaan pakkoruotsista. Mari, mikä siellä on ehdokkaiden kanta, tai siis puheenjohtajien kanta tähän pakkoruotsiin? Eli MTV-vaalikoneessahan on kysytty pakkoruotsista ja täytyy sanoa, että tämä on se kysymys, mikä jakaa kyllä koko linjan. Siellä on luonnollisesti RKP:n Wallin ja Vasemmistoliiton Arhinmäki on sitten eri mieltä tästä, mutta siellä on muun muassa Kiviniemi, Soini, ovat valmiit vaihtamaan pakkoruotsin venäjän kieleen. Mahdollisuus. Pakko Venäjä. Itä-Suomessa. Mä haluan sen verran tuota omaa vastaustani selkeyttää, että olen kyllä sitä mieltä, että kyllä kaikille suomalaisille koululaisille tulee antaa mahdollisuus ja oikeus opiskella sitä toista kotimaista kieltä. Eli siinä mielessä olen kyllä tämän kouluruotsin tai koulusuomen kannalla, mutta mielestäni siinä tulisi olla joustoa sen niin kuin pituuden ja aloitusajan suhteen, siis keston suhteen. Joo, kiitos. Totta kai tämä koskee niin paljon RKP:tä ja RKP on pitänyt tätä asiaa esillä. Teitä korkeasti kunnioitettu edeltävänne Per Stenbeck vertasi ruotsinkielisten kohtelua, jopa juutalaisten kohtelua Saksassa 30-luvulla ja te olette myös puhuneet 30-luvusta. Onko teillä nyt niin huono olo täällä? No, tämä lauseeni tuli julkisuuteen sen jälkeen, kun tämä viime viikon, taisi olla torstain, mielenilmaisu eduskunnan rappusilla oli herättänyt aika paljon keskustelua ja siinä oli sellaisia iskulauseita ja sellaisia piirteitä, jotka veivät ajatuksia. Itse asiassa eräs 90-vuotias rouva, joka oli mukana myöskin 30-luvulla, oli se, joka tämän lauseen keksi. Mutta täytyy muistaa, että tämä pakkosana, sitä on liitetty oikeastaan tämmöisen tehokkaan lobbauksen kautta tähän nimenomaan ruotsin kieleen. Meillä on myöskin pakkovoimistelua, pakkobiologiaa, pakkomatematiikkaa.
Kaikki nämä aineet kuuluvat peruskoulutuksen yleissivistävään tehtävään, ja sen tehtävänä on valmentaa nuoria ihmisiä sitä aika monimutkaista maailmaa varten, joka odottaa tuossa ikkunan ulkopuolella. Joo, Mari Kiviniemi törmäsi tähän, kun Kokkolan asemasta keskusteltiin, kuten Jutta Urpilainenkin. Teistä tuli vähän niin kuin pakkoruotsin välttelijä. Haluatteko te, että venäjän kieli esimerkiksi annetaan ihan oikeasti mahdollisuus? Pitääkö sen eteen tehdä töitä, että Venäjä nousee Ruotsin rinnalle? Siis keskustan kanta on se, että Suomessa jatkossakin luetaan koulussa sekä suomea että ruotsia. Mutta Itä-Suomessa me haluamme aloittaa kokeilun, niin kuin siellä kunnat on toivoneet, että siellä voisi valita venäjän tai ruotsin. Eli olisi se mahdollisuus valita, ja tämä on lähtenyt niistä tarpeista, joita siellä Itä-Suomessa on. Siellä tarvitaan venäjän kielen osaamista, mutta monelle on mahdotonta lukea sitten niin montaa kieltä kuin 3 kieltä olisi. Ja sen vuoksi tämä on lähtenyt ihan käytännön tarpeista. Timo Soini, teillä vaaliohjelmassa lukee näin, että suomalaisten ei tarvitse lukea ruotsia eikä ruotsalaisten suomea. Mitä tämä tarkoittaa? No, me vastustamme pakkoruotsia. Kaikki kielitaito on hyvästä ja mä puhun 3 kieltä suhteellisen sujuvasti. Mutta tähän itse asiaan, mä oon Mari Kiviniemen kanssa tästä samaa mieltä. Mä tunnen tämän Tohmajärven tapauksen erittäin hyvin ja on aivan hyvä, että voidaan kokeilla sitä ja antaa ihmisille valinnanvapaus. Kyllä kansaan voi luottaa. Jyrki Katainen... Jyrki hyötyä Tohmajärvellä, että pakotetaan lukemaan venäjää sellaisia ihmisiä. Valita. Tässä on tästä pakkosanasta on Jyrki ja sitten Katainen, niillä lapsilla ei ole niitä mahdollisuuksia, mitä ruotsin kieli antaa. Joo, viime kesänä kokoomuksen puoluekokous äänesti pakkoruotsia vastaan, mutta sitten tuli Jyrki Katainen puheenjohtaja ja sanoi, että ei pidä paikkaa. EU:ssa kyllä. Meillä valitettavasti puoluekokouksessa äänestettiin 2 kertaa ja eri tulos tuli. Valitettavasti näin tässä kysymyksessä. Mutta minusta tämmöisellä asialla, että onko Suomi kaksikielinen maa, onko Suomi kaksikulttuurinen maa, niin vauhkotaan nyt ihan tolkuttoman paljon. Kattokaa jotakin semmoista maata, missä ihmiset eivät ymmärrä toisiaan, eivät kunnolla osaa puhua eikä ymmärtää toistensa kieltä, vaikka ovat saman maan kansalaisia. Siitä ei ole koskaan seurannut mitään hyvää. Suomi on sivistysmaa, Suomeen kuuluu molemmat kotimaiset kielet, kulttuurien osaaminen ja tänne kuuluu myös hyvä perusopetus, jossa lapset saavat opiskella vielä nykyistä enemmän kieliä. Tuolla Itä-Suomessa, mä tulen sieltä, niin nyt on kyllä Uudellamaalla tiedoksi kaikille ehdolla. Niin on kotoisin Itä-Suomesta. Mä tiedän, että siellä pitäisi, mutta myös muualla Suomessa lasten opiskella enemmän venäjää, mutta kun ei ole halukkuutta. Ja tämä on se ongelma, että opiskellaan enemmän kieliä, mutta kunnioitetaan. Varmaan kaikki ovat tässä samaa mieltä, että eihän kielitaidosta mitään haittaa ole, mutta pitääkö ruotsia opiskella Jutta Urpilainen pakolla sen sijaan, että voisi vaihtaa vaikka Venäjän? Siinä on aika iso maa tuolla itäpuolellakin, se on isompi kuin Ruotsi. Te tulette Länsi-Suomesta. Mä kannatan sitä, että suomalaiset opiskelisivat enemmän venäjää ja minusta kaikkia yhteistyötä Venäjän kanssa niin talouselämässä kuin myöskin opiskelija-tutkijavaihdossa pitää lisätä. Mä en kuitenkaan kannata sitä, että ruotsin kielen kustannuksella venäjän kieltä opiskellaan, vaan pidän tärkeänä sitä, että jatkossakin kaikki opiskelijat ja nuoret oppivat sekä ruotsin että suomen kieltä. Ja opettajana tietenkin pidän tärkeänä sitä, että ruotsin kielessä entistä enemmän painotetaan vuorovaikutustaitoja niin, että me suomalaiset uskallettaisiin avata suumme myöskin ruotsin kielellä, koska aika monella meistä on se tilanne, että me ymmärrämme ruotsia, mutta sen ruotsin kielen käyttö ei ole niin sujuvaa ja sen takia pidän tärkeänä. Paavo Arhimäki on tässäkin, että pitää antaa mahdollisuus valita esimerkiksi venäjän kieli. Kunnioitukseni kumarus sinne, että edeltäjäpuolueessa 70-luvullahan tuo oli yleisempikin kanta, mutta miksi? Siis se, että venäjän kieltä opiskeltiin silloin. Anteeksi, huono vitsi, mutta... Ja, mutta mä nyt ymmärrän, miten se tuohon taulukkoon liittyy. Se oli just pakollisen kielen mahdollisuus antaa valita esimerkiksi... Aivan anteeksi. Pyydän anteeksi. Kerrankin minä olen kyllä ensimmäisen kerran myönnän aivan avoimesti, että luin sitä väärinpäin. Hyvä vitsi se oli, mutta perustelkaa se kantanne toisen. Hyvä vitsi, mutta pieleen meni. Aivan oikein, mutta mun mielestä niin kuin, ensinnäkin tämä on käsittämättömän suuret mittasuhteet saanut tämä keskustelu kouluruotsissa näissä vaaleissa. Mun mielestä siinä on paljon semmoista niin kuin jo vihapuhettakin siinä sisällä, joka mun mielestä on huolestuttavaa, että niin kuin vaalikamppailussa laitetaan eri ihmisryhmiä tai kieliryhmiä toisiaan vastaan. Mutta se, mistä näkökulmasta mä katson tätä asiaa, on se, että meidän peruskoulu, joka on kansainvälisesti tutkimuksissa parhaiden joukossa jatkuvasti, niin mikä se on suuri tasa-arvottava tekijä suomalaisen yhteiskunnan. Peruskoulusta jokainen, joka sieltä valmistuu, se on mahdollisuus valita työ,
koulutusuria, ettei ole sellaisia umpiperiä, että tekemällä jotain valintoja, niin sulkee jotain tulevaisuuden mahdollisuuksia pois. Kiitos. Ja nyt kun kysymys on Tämä päättyy tähän. Muutkin asiat, niin nyt. Mari, mitäs netissä tilanne? Mennään tältä vaalikoneen puolelta netin puolelle. Ensin siellä on maahanmuuttokeskustelu on kirvattanut aika paljon kommentteja, mutta ne on ehkä sellaisia, että ei ihan kaikkia lueta tässä. Myös pienituloisten asema on kirjoittanut keskustelua. Ja täällä onkin kysymys yhdeltä nettikeskustelijalta, että miksi minusta tuntuu, että tienaan saman verran vuodessa kuin Jyrki Katainen kuukaudessa. Eli se huolettaa. Katsotaan vielä pikaisesti tuonne äänestystulokseen. Eli netissä kysyttiin, kuka pärjää parhaiten tässä tentissä. No Soini siellä on eniten saanut ääniä niin kuin koko ajan, mutta Katainen on toisena ja meidän kaksintaistelupari Kiviniemi-Urpilainen aika tasoissa. Kiitoksia ja nyt mennään tauolle, jonka jälkeen, jos mahdollista, vielä lisää energiaa tähän keskusteluun. Diabeettista sairastaa melkein 500 000 suomalaista. Suuri osa ei vaan tiedä sitä. Minä tiedän. Minä olen yksi heistä. Diabetes on vakava sairaus, mutta kyllä sen kanssa pärjää. Diabetes tarvitsee hyvää hoitoa, mutta täytyy sitä itsekin vähän katsella, että miten sitä elelee. Mä haluan vähintään sen 10 vuotta elää ja tehdä töitä, mutta tässä on kaikenlaista pientä suunniteltuna. Nyt on oikea hetki vaihtaa. Laakkosen merkkipäivillä on auto, varuste ja huoltotarjouksia, jollaisia et muualta saa. Ja huikea arvonta, jossa voit voittaa 10 000 ostosrahaa. Merkkipäivät maanantaista lauantaihin. Laakkonen. Isä, ota lisää. Sanovat teitä neroiksi sinua ja tuota. Neroiksi. Meidän possusta tykkäävät. Terveellisempi porsaanliha, mullistus kansan terveydelle, mureampaa. Sakari. Uusi sydämelle parempi HK-rypsiporsas. Nyt kaupoissa. Heikki. Mihin tahansa valmistaudutkaan. Vaivattomasti Visa. Nopeasti näkyviä tuloksia, kevyempi ja hoikempi olo. PH Balance ja Team 400 tehopaketti erikoishintaan. Life terveyskaupoista. On aika kääntää uusi lehti. Paikallisosuuspankki on nyt Pop-pankki, mutta palvelu on yhä Suomen parasta. Pop-pankki. Aidosti lähellä ihmistä. Uudistunut Suomela-lehti jaetaan jälleen kaikkiin pientaloihin. Hyödyllinen lukupaketti avaa kevään remontti- ja rakennuskauden. Tee talollesi helposti uusi ja kestävä sokkeli Steni-sokkelilevyllä. Parhaat lämpöpumput parhailla hinnoilla. Sanioshop.fi. Lehden jälkeen voit jatkaa lukemista suomela.fi-sivustolla. Voiko maailman parasta vielä parantaa? Kyllä voi. Fiskars. Valio Polar-juustot on nyt vahvistettu D-vitamiinilla. Siksi ne tekevät luistasi lujemmat. Valio Polar. Vahvasti makua.
Kynsisieni on kautta aikojen ollut yleinen ja tarttuva tauti. Nyt voit hoitaa ja ennaltaehkäistä kynsisienestä johtuvia ongelmia Naloxilla. Nalox antaa näkyvästi terveemmät kynnet, nopeasti ja vaivattomasti. Nalox. Kauniit kynnet eivät vaadi ihmeitä. Kerää koko sarja. Fiskars uutuudet. Nyt kaupoissa. Nyt Vantaan Tammistossa kylpyhuonekalusteiden ja laattojen design-myymälä Spalife. Pätevä, kokenut, juristi Risto Kuisma. Joo, hyvää iltaa ja tentti jatkuu. Timo Soini ja Anni Sinnemäki. Nyt puhutaan energiapolitiikasta. Te olette siitä taatusti eri mieltä. Mutta MTVn Gallupissa vihreiden kannatus oli tippunut prosenttiyksikön huolimatta Japanin ydinvoimaturmasta. Oliko tämä pettymys teille vai mistä johtuu? Se, että meidän kannatus ei ollut niin hyvä, oli totta kai pettymys, mutta se, että me oltaisiin jollain tavalla oltu iloisia siitä, että Japanissa on todella vakava ydinturma, niin ei tietenkään. Joo. Mutta ottakaa Timo Soini, Anni Sinnemäki, ottakaa lyhyt matsi siitä semmoiselta maalaisjärkipohjalta, että kumpi teistä on enemmän taivaanrannan maalari näissä energia-asioissa? Kumpaan tässä pitäisi luottaa? Nyt on ainakin 2 mielipidettä, olkaa hyvä. Jos ajatellaan sitä, että mitkä on Suomen vahvuuksia, meidän kannattaa nojata niihin asioihin, mitä me osataan ja missä meillä on omia luonnonvaroja. Ja silloin me tarvitaan vahva tie siihen, että meillä on uusiutuvaa energiaa, energiatehokkuutta, kekseliäitä ratkaisuja, älykäs sähköverkko. Ei nojata ulkomaiseen ratkaisuun, ydinvoimaan, jossa sekä polttoaineet, teknologia tulee meille muualta. Me tarvitaan monipuolinen energiapaletti, jossa on paljon uusiutuvaa kotimaista. Ja tässä on hyvä oikaista keskustakansanedustaja Kimmo Tiilikaisen käsittämätön hyökkäystä Imatralle. Me emme kannattaisi mukaan uusiutuvaa energiaa, totta kai me kannatamme. Mutta me tarvitsemme myös ydinvoimaa osana energiapalettia. Meillä on tärkeä metalliteollisuus, puunjalostusteollisuus, terästeollisuus. Me tarvitsemme sen osana, uusiutuvat mukaan ja myöskin me tarvitsemme aluepoliittisista syistä puuta, turvetta, kaikkea tätä yhdessä. Jos me ajatellaan maailman muutosta tästä 40-50 vuotta eteenpäin, meidän täytyy pystyä rakentamaan sellainen maailma, jossa energiantuotanto perustuu kokonaan uusiutuville. Ja me nyt ratkaistaan sitä, että mikä on Suomen rooli tässä muutoksessa, että ollaanko me edelläkävijöitä, hyödytäänkö me näistä maailmanmarkkinoista, jotka kasvaa. Ja kyllä silloin meidän metalliteollisuuden, meidän terästeollisuudenkin etu on se, että me ollaan kaikkein energiatehokkaimpia ja että me tehdään innovaatioita uusiutuvassa energiassa ja energiatehokkuudessa niissä asioissa, missä meillä on teollista perinnettä. Me ei voida valita tästä eteenpäin koko ajan kaikkia vaihtoehtoja, vaan meidän täytyy valita jotain, mitä me erityisesti halutaan, ja silloin se on kotimainen uusiutuva ja tehokkuus. Perussuomalaiset lähtee siitä, että maakunnassa pitää olla työtä, uusiutuvaa. Uusiutuva tuo enemmän työtä kuin uusiutuvaa, mutta te tunnutte vastustavan kaikkea. Ei ydinvoimalle, ei hiilivoimalle. Just sanoin monia asioita, jos meillä on kotimaista perinnettä ja joita me kannatetaan. Nyt puhua tämän kerran? Niin, puhuin päälle pienen hetken. Pienen hetken. Niin sanon, että ei ydinvoimaa vihreät, ei hiilivoimaa vihreät, ei turvevoimaa, ei vesivoimaa, ei. Oletteko te ei-puolue? Me kannatamme osana monipuolista energiapolitiikkaa, me tarvitsemme näitä kaikkia. Me haluamme myös puuta, me haluamme myös hajautettuja ratkaisuja, lämpövoimaloita, maalämpöä, monia muita innovaatioita, mutta te suljette osan kategorisesti pois. Ei meidän terästeollisuus tuulimyllyillä pyöri. Kyllä se itse asiassa uusiutuvalla pystyy pyörimään. Jos me halutaan tehdä todella meille vahvuuksia, niin silloin meidän täytyy jotain valita. Tässä on, kyllä tässä keskustelussa vedän sen vaan yhteen, että kumpikin taho on ilmoittanut, että eivät ole samassa hallituksessa toistensa kanssa. Tämä kyllä näkyy, tuli selväksi. Että ei ole varmaan ainoa asia, mistä yksimielistä tulee, ei mutta otetaan, kun teillä on nyt mukana nämä äänestyskapulat, niin otetaan, että saadaan muutkin mukaan. Niin tämä ydinvoimakysymys tietenkin Japanin jälkeen, tämä on noussut tapetille, mutta kysymme nyt, painakaa siis kyllä tai ei, onko ydinvoimalupien myöntäminen mahdollista nyt ensi vaalikaudella? Kyllä tai ei? No kumpaa te haluatte, että onko se mahdollista vai ei? Sitten pääsee selittämään. Wallin puuttuu kaikki muut mukana. No okei.
eli Katainen, Soini, Wallin kyllä ja loput ei. Jutta Urpilainen. Minusta on tärkeää, että me vahvistetaan energiaomavaraisuutta ja niin kuin täällä keskustelussa kävi esille, niin meillä on monipuolinen energiapaletti Suomessa. Mutta tällä vaalikaudella myönnettiin 2 uutta ydinvoimalupaa ja meillä on vielä valmisteilla 1 uusi ydinvoimala, joten mä pidän hyvin todennäköisenä sitä, että nyt on syytä ottaa tuumaustauko. Ja mutta onko se mielipide vai onko se todennäköistä? Saanko sanoa loppuani? Seuraavalla vaalikaudella on syytä ottaa tuumaustauko ja itse en ole valmis myöntämään lisää ydinvoimalupia seuraavalla vaalikaudella. Tämä hallituksen perintönä ja talousarviokehykset, jonne on varattu ensi vaalikaudelle 1 miljardi euro lisää uusiutuvan energian kehittämiseen. Siis 1 miljardi euro lisää uusiutuvan energian kehittämiseen, joka kertoo sen vakavan sitoutumisen uusiutuvan energian lisäämiseen. Mutta Suomi ei yksin tuulivoimalla ja aurinkovoimalla pärjää, joten meidän pitää valita, tuodaanko ydinvoimasähköä Venäjältä vai tuotetaanko itse, tehdäänkö lisää hiilivoimaa. Me emme kannata hiilivoimalisäystä. Jos Fortum päättäisi hakea uusimisluvan vanhalle ydinvoimalalle, niin sitä voisi harkita positiivisesti. Mutta lisää ydinvoimaa me emme tarvitse, mutta jos Fortum haluaa siis uusia vanhentuvan ydinvoimansa, niin sille voisi aika etenee. Kiviniemi on sanonut ei, Urpilainen ei, Sinnemäki ei, Arhimäki ei, Päivi Räsänen ei, ja tämä tulkitaan, että Fortumin on turha anella näiden ovien takana, mutta mennään eteenpäin. Tämä on henkilökohtainen kantani, mikä tuossa näkyy. Puolueessa on 2 linjaa, on aina ollut, tulee aina olemaan. Mutta voisin kuvitella, että tämä perustuu siihen, mistä Jyrki äsken puhui, että jos Fortum haluaa korvata 70-luvulla valmistettua neuvostoliittolaista reaktoria tai itse asiassa 2 reaktoria, siitä on kyse. Minä ihmettelen sitä, että Kiviniemi. Joo, me ollaan juuri tehty päätös isosta uusiutuvan energian paketista ja 2 uudesta ydinvoimalasta. Jos nyt muutamia kuukausia, vajaa vuosi sen jälkeen, oltaisiin tekemässä päätös 3, niin voi kysyä, että miksi sitä tehty sitten vajaa vuosi sitten. Silloin ei ollut perusteita sille 3, mutta mua kyllä kiinnostaa tämä perussuomalaisten kanta. Perussuomalaiset äänesti vastaan eduskunnassa, että mikä se kanta? Mä nimenomaan tätä sanoin niin kuin Wallinillekin, että joka puolueessa on tässä eriäviä kantoja, niin myös keskustapuolueessa. Teillähän oli, kyllä se on hajallaan kuin varpusparvi, mutta tässä mielessä aika pitkälle se teilläkin oli hajallaan. Mutta se, kun puhutaan tästä korvausinvestoinnista, niin kyllä se mahdollisuus, siellähän puhutte mahdollista. Ja jos ajatellaan nyt, että mä näen aika suurena riskinä sen, että saksalainen iso energiayhtiö E.ON, joka on Fennovoiman takana, että jos siinä käy niin, että saksalainen yhtiö joutuu vetäytymään, niin kyllä sitä silloin voidaan harkita. Suomen pitää katsoa eteenpäin energiapolitiikassa. Anni Sinimäinen on pakko, kun aika etenee, pakko kysyä tämä olennainen monen huudella kysyn, että te sitä sitten nostitte kynnyskysymykseksi jälleen kerran, että ydinvoiman hallitukseen meno. Olette istuneet 2 hallituksessa siunaamassa, nimenomaan hallituksen puhunut eduskunnassa, niin olleet 2 ydinvoimahallituksessa. Eikö tämä aina aika tekopeliä nyt vaalien alla tehdä sitä kynnyskysymystä? Me ollaan hävitty tämä asia. Ja joskus politiikassa käy niin. Me äänestettiin niitä lupia vastaan, tarjottiin vaihtoehtoja, hävittiin. Joskus vaan käy niin, mutta nyt tästä keskustelusta mun mielestä näyttää niin, että tätä Fortumin lupaa ei tulla myöntämään. Ja se on hyvä asia ja silloin se tarkoittaa mun mielestä sitä, että Fortumin kannattaisi tehdä korvausinvestointinsa kotimaiseen uusiutuvaan perustuen. Sehän toisi meille työpaikkoja ja vientituloja. Suomalaisen teollisuudenkin etu, että panostetaan siihen, että meillä on kotimarkkinat tulevaisuuden energiaratkaisulle, uusiutuville energiaratkaisuille. Ei niitä voida lähteä viemään, luoda työtä Suomeen, teollista työtä, jos meillä ei ole kotimarkkinoita, jonne myydä. Se luo alueellisia työpaikkoja. Ajatellaan vaikka biodieselhankkeita, biopolttoainetta, miten paljon se sinne Tornion terästehtaan kupeeseen Kemiin loisi uusia työpaikkoja. 500 pysyvää työpaikkaa. Mä ihmettelen sitä, että kun tällä vaalikaudella tehtiin iso paketti, jossa 2 uutta ydinvoimalan peruslupaa sovittiin, ja esimerkiksi itse kannatin niitä. Ja samalla tehtiin massiivinen uusiutuva energian päätös. Niin miksi ihmeessä nyt sitten todellakin muutaman kuukauden päästä pitäisi alkaa tätä 3. ydinvoimalaa lupaa käsitellä? Mielestäni koen, että silloin ne laskelmat, joiden pohjalta esimerkiksi itse on päätöstä tehnyt, niin
eihän ne ole silloin relevantteja lainkaan. Ja tämä tavoite uusiutuvasta meillä on erittäin iso. 40% melkein pitää olla vuonna 2020 energiantuotannosta uusiutuvalla. Sen vuoksi on samaa mieltä kuin Paavo Arhimäki, että niiden markkinoiden pitää antaa kunnolla. Millähän tämä kaikki rahoitetaan? Uusiutuvaa energiaa Suomi on tavoitellut vuoteen 2020 mennessä 38%. Kuka nostaa käden reilusti yli ja sanoo, että se ei ole tästä maailmasta se luku? Nouseeko keneltäkään muita? Ei. Se ole tästä maailmasta. Rahat ei riitä siihen, se on aivan selvä. Kerrotaan sitten, että mitä se sitten maksaa. Eikä ei uusiutuvasta energiasta kaikki edes ole kalliimpaa kuin se sulle rakas ydinvoima. Ei tästä nyt ole siitä kysymys, vaan siitä, että syöttötariffeilla, että kun te tässä ette suostu leikkaamaan mistään, ette korota juurikaan veroja ja syöttötariffit maksavat satoja miljoonia. Kiitos kaikille. Tässä on hyvä oikeastaan ajaa tätä jo alas. Nimittäin ajetaan alas vähän kuin ydinvoimalla tämä, mutta todetaan, että energia ainakin tuonne vaalikentille liittää. Mutta Mari, ei täältä poistuta ennen kuin nähdään, että kuka siellä netissä pärjää. Niin netissä on voinut siis äänestää koko tämän päivän ajan, että kuka tässä tentissä oikein pärjää. Eniten ääniä on toki tullut tämän tentin aikana. Siellä on jo 23 000 ääntä. Tässä on lopputulos Timo Soini. Siellä on kärjessä, mutta pitää muistaa, että tämä on tämmöinen leikkimielinen nettikansan äänestys. Kyllä kansa tietää. Todellinen kisa käydään sitten 1,5 viikon päästä. Se täytyy vielä sanoa tässä lopuksi, että kyllä tällä netissä on kiitelty tasapuolista keskusteluakin. Joo. Kiitoksia. Ja kiitos puheenjohtajille vilkkaasta keskustelusta. Keskustelu jatkuu siis turuilla ja toreilla. Ja samoin meillä nettiääniä voi antaa tästä eteenkin päin. Muistetaan siitä, että meillä puheenjohtajatentit jatkuvat heti huomenna ja viikon päästä on sitten tässä samassa paikassa suuri pääministeritentti, jossa on neljä puheenjohtajaa paikalla. Niin ja huomenna tässä samassa salissa Matti Mauno ja Eeva Lehtimäki kuulostelevat RKP:n Stefan Wallenia. Eli puheenjohtajatentit jatkuvat. Ja kuten sanottu, ennakkoäänestys on tänään alkanut, että käykää äänestämässä joko ennakkoon tai viimeistään 17. päivä. Näkemiin ja mukavaa illan jatkoa. Hyvää illan jatkoa. Hyvää iltaa Veikkauksesta. Tänään on arvottu Viking Loton kierroksen 14 oikeat numerot ja ne ovat 6, 8, 13, 18, 27 ja 37 ja lisänumerot 16 ja 34. Onnen numero on 47. Keskiviikko Jokerin voittonumero on 4, 3, 5, 8, 3, 1, 4. Voittoennusteen löydät verkkopalvelusta veikkaus.fi tai Maikkarin tekstikanavan sivulta 472. Onnea voittajille ja hyvää illan jatkoa! Tarjouksena K-ruokakaupoissa. Mehukkaat satsumat, €8,9 kilo. Pirkka naudan jauheliha, 2 rasiaa 4,50. Atria pizzat, 2 kappaletta €5,50. Säästä tarjouksilla K-ruokakaupoissa. Niin, mikähän Pyhäjärven keskisyvyys olikaan? Oho. Aha. Joo. 0-100-100. Nämä vaalit ovat pääministerivaalit. Ja sinä päätät, miten tätä maata johdetaan. Jos uskot asialinjaan, äänestä keskustan ehdokasta.
K-Supermarketin takuumureat lihaviikot alkavat. Plussakortilla Kariniemen kananpojan filesuikaleet 1,99 rasia.